perjantaita. Sehän on perjantai tosiaan oikein mukava viikonloppu. Oudun tuntu heti lähti sieltä lapasesta homma. 22 kuukautta, kiitos kovasti supista, Oudun tuntu. Mukava kun piipahit Gamers 8 zätissä. Excelente, excelente. Toi muuten huijaa noissa supimäärissä. Miks se huijaa? Sen ei ole jostain syystä päivittänyt. Mehän ei huijata haluta. Holy moly, Playboosterikin sieltä. 27 kuukautta. Kiitos kovasti, Playbooster. Ja samat sanat muistelee, että mukava, mukava kun piipahit tuolla Gamersissäkin kanssa. Se oli kyllä kokemus. Pitkiä, pitkiä päiviä, mutta ei se haitannut. Hola, not good, hello. Joo, me ihan vasta ollaan menossa. Vähän myöhässä nämä pelithan alkoi jo, niin kuin, tai virallisestihan pelit olisi pitänyt aika 1.5 tuntia sitten. Mutta siellä oli alussa, oli tommonen showmatsi. Oliko se F91 vastaan Crank, eli tavallaan tämmöset tiimiliiderit toisiaan vastaan, niin. Joo, en kyllä tiedä, miksi toi ei counttimäärää päivitä. Jostain kumman syystä nyt ei. No, ei kiinnitä siihen huomiota enemmän. Basiliski pelaa tosiaan sunnuntaina. Tänään tullaan kahtelemaan tämmösiä juttuja. Eli runkosarja World Team Leagueista tosiaankin on pelattu. Ja World Team Leaguen pudotuspelit alkaa tänään. Eli ensimmäisenä tietenkin sijaitsuu 6 ja 7 pelaa toisiaan vastaan. Eli Platinum Heroes vastaa SSLT ensimmäisenä. Ja sitten nähdään vielä toinen matsi. Abydos haastaa voittajan. Ja tämähän on just se sillä, että runkosarjan sijoitusten mukaisesti on tänne päästy pudotuspeleihin. Ja mitä paremmin sijoitut runkosarjassa, sen myöhemmässä vaiheessa aloitat pudotuspelit. Ja kun Basiliski oli kakkonen, niin Basiliski aloittaa finaalipäivän sitten. Eli Basiliski on jo vähintään 3 parhaan joukossa pudotuspeleissä. Ja nyt sitten perjantai ja lauantai katsellaan, ketkä selviää finaalipäivälle ylipäätänsä. Eli tänään Platinum Heroes SSLT ruvetaan muuten ihan saman tien kahtelemaan. Niin kuin aika on rahaa ja otetaan kiinni toi päälähetys mahdollisimman nopeaa. Ja tää on tietenkin siinä mielessä kiva, vaikka aloitettiin myöhemmin, että me voidaan skippailla ne turhimmat tauot tai pisimmät tauot, niin siinä mielessä kiva. Ja huomennakin taisi olla illan alussahan oli kyllä mielenkiintoinen showmatsi. Rotterdami oli muistaakseni pelaamassa jotain vastaan. Nyt en muista ketään vastaan Rotterdami pelasi, mutta joku se oli. Joku se ehdottomasti oli. Ja sitten huomenna tosiaan Team Liquid ensimmäisenä pelaa tämän päivän voittajaa vastaan. Eli kuka selviää näistä kolmesta tiimistä voittajana jatkoon. Ja sen jälkeen sitä seuraavalla kierroksella Dragon Kaisi Gaming tulee vastaan lauantain jälkimmäisessä ottelussa. Ja sunnuntain ensimmäisessä ottelussa sitten Basiliskia vastaan astelee se, joka selviytyy voittajana sinne asti. Ja Grand Finaalissa tietenkin Onside Gaming siellä oottelee. Eli saataisiko Basiliski Onside uusinta, niin se olisi aika moista. Tää on kyllä toden totta brutaali formaatti. Tää on kyllä brutaali formaatti, ehdottomasti. Hei, tuohon päivitti tuon supimäärän. Nyt se päivitti tännekin. Ei mitään hajuutta miksi, mutta hyvä, että toimii. Me korjattiin se ajatuksen voimalla selvästi. Eiköhän mennä. Eiköhän ruveta ihmettelemään samalla. Ja vaihdellaan kuulumisia, mitä on viikonloppu sujunut. Nyt on vähän eri musiikit näköjään VTL:ssä. Tämä kyllä kelpaa. Alkoi jo ehkä vähän tutuksi tulla se musiikki tuossa runkosarjassa ehkä. Heitäkää tosiaan kommentteja, jos musiikki tuli liian isolla tai pienellä. Niin, laitellaan sitten vielä enemmän pieleen sen jälkeen. Niin Playboosteri avasi tosiaan Twitchiä sopivasti. Aivan loistavaa. Kouluajoja. Noniin, kato. Noniin, nyt me on ehkä nähty tämä kuvio. Ja pistetään ihan aukusten oikeesti peli alkuun. Sinne mennään. Ja sitten tästä kuulkaa lähtee. Oikealla ylällä, sinisessä värissä, pudotuspeliä ensimmäinen muuten peli alkaa tästä. Se on tietenkin SSLT:n Tuut Ming. Wow.
Ja vasemmalla alalla puolestaan punaisessa värissä Platinum Heroesin DNS, eli kaverit tai Denssi. Ei oikeesti, ei varmaan nimi ole Denssi, mutta se on niin sopiva. On niin sopiva. Suomessakin elää useampikin basiliski. Mitä? Ai vitsi, mä haluaisin, että mun nimi olisi basiliski. Moikka viikon 82 samalla. Joo, viikonloppu. Viikonloppu lähtee. Tuo oli kyllä aika hypeä, tai tommonen mikäli ekka vajii kertaa 5000 auringon kunnan tähteen toi taustamusiikki tai taukomusiikki. Mut se oli ihan jees. Mä vähän nimittäin alkoi jo ehkä niinku kyrpintyä siihen vanhaan musiikkiin. Se oli aina sama. Ja suhteellisen lyhyt vielä tsipaalle, niin. Just sinänsä tää lauleta, mut vähän tulee just niinku home tonight, home tonight, home tonight kertaa 5000. Jos katoit sen home story -kapin, missä se lanseerattiin se laulu, niin sä ymmärrät täsmälleen mitä mä tarkoitan. Huh. Katotaanpa sitten, mitä tulee tapahtuu. Royal Blood ensimmäinen kartta ja Protoss-Zerkkiähän tässä on tarjolla. Ja pudotuspelien formaatti tulee pysymään samana aina. Siis finaalikin pelataan tällä samalla formaatilla. Tää on jem. Normaalisti ehkä niinku lasketaan tavallaan voittojen määrällä, mutta tässä pudotuspeleissä niin lasketaan nämä pelit sitten enemmän ja vähemmän niinku tappioiden määrällä. Molemmat aloittaa 4 pallolla, 4 elämällä niinku tuossa ylhäällä näkyy. Urakkansa. Ja jos häviää 2-0 oman pelinsä, niin menettää 1 pallon, mutta vastustaja ei menetä. Jos peli päättyy 1-1, molemmat tiimit menettää 1 pallo, ja luonnollisesti jos sä voitat 2-0, niin vastustaja menettää pallo, ja sä vielä itse jatkat seuraavaan peliin myös, eli vähän tavallaan semmonen kukkulakuningas-versio, mutta päinvastoin, eli olisiko tää joku kukkula-alamais-versio, näin voisi sanoa. Stargate ja DNS laittaa sinne tekemään. Formaatti siis toisin sanoen voi kuulostaa äkkiä hirveä sekavalta, mutta oikeasti se on aika selvä juttu. Tietenkin jos ollaan viimeisessä parissa menossa ja se päättyy 1-1 ja molemmat sitten tippuu tavallaan sen sarjan jälkeen niin kuin 0 pisteeseen. Tarkoittaa, että mennään S-peliin ja se on sitten paras yhdestä menetelmällä. Ja 3 pelaajaa per tiimi on. Ja 1 pelaajan voi resurrektaa kerran takaisin kentälle. Ja tarkoittaa tietenkin sitä, että jos niinku kärki on kunnossa, niinku kaikilla noilla huipputiimeillä on joku super hyper pro mestari, ellei jopa 2 tai 3 sellaista, niin ne on isossa roolissa tietenkin. Joo niin, 4 lingiä Tudmingilta itse asiassa menee tonne DNS Naturalille. Ja 4 lingiä kyllä saa jonkun verran tappoja ehkä aikaan. Sieltä muutama saadaan tapettua, samaan aikaan adeptit toisella 4kin saadaan tapettua. Vielä on 3 lingiä jäljellä, mutta adepti tappaa sen. Tudmingin päättää tässä vaiheessa, että mennäänpäs kahtumaan mitä päätukikohdassa on. Speedikin valmistuu, nyt lingit on nopeita, ne ei vaan liiku mihinkään. Samaan aikaan nuo adeptit ei näyttänyt ihan hirveästi saman mitä aika. Kumileluu 30 kuukautta, kiitos supista. Putkikin on pitkä, 15 kuukautta, aivan häijyn pitkä. Mutta ei pärjännyt Play Boosterin putkelle, joka on 27 kuukautta. Ja 27 kuukautta kaiken kaikkiaan. Eli Playboosteri on niinku supannut yli 2 vuotta peräkkäin ja kumille luki yli vuoden. Aivan mahdotonta. Kiitos kovasti supportista, jätkät. Ei osaa kiittääkään. Kiittääkään, mutta kyllä se kullan arvoista on. Saa jatkamaan huomiseen. Luonnollisesti aina kun menen nukkumaan, niin sitten mä vaan mietin tietenkin, että vieläkö Playboosteri ja kumileluja kudun tuntuni niin supailee. Se on näin. Eli 2 matsia tullaan tosiaan näkemään per päivä. Ja tässä ihmetellään ensimmäisen päivän ensimmäistä sellaista. Katsotaan kumpi tästä pääsee Apydoksia vastaan pelaamaan. Ja samaan aikaan kun tää peli alku muutoin ei ihan hirveen erikoisiltaan tai niinku normaalista poikkeavalta näytä. Eli sitten ruvetaan vähän ihmettelemään, mikä on seuraava vaihe. DNS laittaa Twilight Councilia, Forkea ja kaikkea tuommoista tulemaan. Ja lisäilee tietenkin orakkeleita, 3 ainakin menossa. Ja hyvänäköistä mikroa. Tässä muuten sijat 6 ja 7. Nyt muuten 2 adeptia pääsee poimimaan yksiköitä. Mä en enää adeptit itse tappanut noita 5, vaan ne orakkelit auttoi. Mutta joka tapauksessa
pientä vahinkoa tässä vaiheessa. Niin. Sekä Platinum Heroes että SSLT on ehdottomasti yllättäjäkandidaatit 1 ja 2, kun pääsivät pudotuspeleihin. Ja totta kai tarkoittaa sitä, että kun on 2 yllättäjää, on 2 sitten, jotka ei ehkä ole niin yllättäjiä. Ja se, että sopiva Rebellion ja Team Liquidin pompsahti pudotuspeleistä pihalle, ennen kuin... Ei. Sopiva Rebellion ja Psystorm Gaming. Suinkaan Team Liquid ei pompsahtanut pihalle, vaan Team Liquid ihan pelaa vasta huomenna. Eli hyvin meni runkosarja Klemin joholla Team Liquidilla kerrankin. Ja toisaalta sitten taas Psystorm ja sopiva tosiaankin pihalle. Ja se oli kyllä ihan massiivinen. Esimerkiksi edellisellä kauellahan Psystorm Gaming, tietenkin Kumiho oli silloin tiimissä, niin tosiaan päätyi sijalle 2. Ja sopiva Rifelli on enemmän ja vähemmän ollut aina kandidaatteja jopa voittamaan koko roska. Ja vaikka tiimirosterista löytyi muun muassa Pyyni ja Lampo et cetera, niin siitä huolimatta ei riittänyt pitkälle sopivaa Rebellionin pörinät, mutta Platinum Heroesilla ja SSLT:llä sen sijaan runkosarja suju. Platinum Heroesin pelit enemmän ja vähemmän oli tosin kaikki heikoimmista otettuja voittoja, tai niinku heikoimmista tiimeistä, jotka ei pudotuspeleissä ollenkaan, mut siinä mielessä oli tasasta tekemistä kuitenkin, että se grindaaminen ja NS-heikompien tiimien voittaminen niin riitti tänne. Mutta tohon samaan syssyyn pitää Platinum Heroesista sanoa, että Miksuhan kävi ryöstämässä Platinum Heroesilta yhden pisteen. Voitti DNS:n 2-0 ja sitten S-matsissakin. Miksu melkein oli voittamassa DNS, mutta ihan ei voittanut. Joten se oli kyllä Miksulta aivan mahdottomat pari viikkoa oli siinä loppuvaiheella. Berserkeri päätyi toiseksi viimeiselle sijalle runkosarjassa, mutta Miksu oli Berserkerin paras pelaaja. 3 orakkelia löytää sitä droneja, sen kummempaa ei tapahdu. Tutmingilla on muuten niin paljon routsia, että pitäisikö sitä käyttää. Tässä on siis, me ollaan menossa todellakin hyökkäämällä, jahka toi speedi valmistuu. Queenia ei ole ottamassa mukaan, 2 orakkelia punaisella, mutta sehän ei haittaa, jos Queenia ei oo. Ja Tutmingi olisi oikeesti pakko lähteä kyllä käymään testaamassa ees, kun on näin paljon yksiköitä. Nyt lähtee Tutming hyökkäämään, mutta Tutming kyllä ei niinku piilotellut ollenkaan tuota routsipalloa, vaan ne suurin piirtein seisoi siinä orakkeleitten alla. Joten DNS tietää täsmälleen, että täältä on hyökkäys tulossa ja täältähän ollaan sitten painamassa. Tutmingin routsit pääsee toiseen päähän, mutta Stalkerit pelottaa niitä selvästi. Ja Tutming ei uskalla ottaa taistelua, vaan lähtee vetäytymään tässä vaiheessa. Orakkelit saa ehkä muutaman routsin tapettu, ei ne ees näköjään viiti käyttää energiaa, vaan loppukunnina energia varmaan loppuu. Niin paljon verta. Yksi noista rouskuista jäi vielä sätkimään tosi häijyn näköisesti kuoleman jälkeen. No niin. Jos joku puolustus on aika täydellinen, niin tää oli aika täydellinen puolustus DNS:ltä. Tutmingi pistää 11 dronea tulemaan Investation Pittiä ja Bailing Nestiä ja... No toi oli kyllä nyt yksi niin kuin ehkä huonommista hyökkäyksistä ikinä. Epäonnistumisista hyökkäyksistä, mitä on nähnyt. Kirjaimellisesti mitään ei saanut routsit tapettua ja nyt niitä on menetetty jo aika lailla. Ive laittaa Tutmingin taustalla tulemaan myös. Jaahas. Tieten tässä vaiheessa on hyvä laittaakin, kun aletaan olla maksilimitissä. Jännä sinällä, että siellä ei muuten, no nyt lähtee +1 melee tulemaan. Samaan aikaan DNS:ltä tulee pari adeptia tonne 3. Orakkelit sieltä myös poimii muutamat työntekijät. Ja edelleen mennään. Ai niin, Ladderissa on edelleen olemassa se kolossusbugi. Että kolossuksella on se 10 rangea, jos niin on se uppi valmiina. Mutta nää VTL:t ihan niinku toi Gamers 8 pelataan niinku modilla. Ei tietenkään Ladderissa, aika yllättävää. Niin. Näihin se saadaan fiksattua tavallaan ja kolossukset on normaaleja. Tietenkin voi miettiä, olisiko Gamers 8 sitten kuitenkin pitänyt Protossille antaa se +1 range, niin olisiko siellä joku vahingossa päässyt semifinaaleihinkin. mulla jäi kyllä vähän pettymys käteen Gamers... Mitä? 5 droneja seuraili siellä armeija, mutta sitten ne huomasikin, että ei me olla oikeasti sotilaita. Ja ne tuli kotia päin ja nyt on nuo disruptorit on kyllä iso ongelma DNS:lle tällä hetkellä. Niin, Gamers 8 pudotuspeleistä jäi tietenkin se lisäksi, että Zerali putosi puolivälijärissä pois 0-3. Niin kaikki sarjat oli käytännössä tosi yksipuolisia. Ja ainoa niin kuin sarja, mitä jälkikäteen jäi niin kuin miettimään, että se oli niin kuin ihan hyvä sarja, niin se oli se klassikkure. Mut sekin päättyi tieten 3-1.
hirveän niinku yksipuoliset läpsyttelyt loppu sillain pudotuspeleissä ja se jäi vähän sillain harmittamaan. En tiedä, mistä lie johtu, oliko sattumaa, väsyttikö pelaajaa, vaan se, että pelattiin se sitä sveitsisysteemiä 2 päivää ja pitkiä päiviä vai mikä niinku oli homman nimi. Mutta yleisesti niinku pelien taso oli siinä mielessä vähän niinku huono, että ne päättyi hyvin, hyvin nopeaan. Sieltä muuten menee kaikki orakkelit. Joka ikinen diskopallo ja räjähtää taivaalla ja niin kuin olisi uusi vuosi ikkäänsä. Nyt tekee Tuutminkin paljon peilingejä tässä vaiheessa. Ilmeisesti oltaisiin menossa Broodlordeihin taustalla, mutta se on vielä pitkän matkan päässä ja lisää peilingejä. Tässä on niin paljon peilingejä. TNSllä on tulossa stormi. Yksi ainoa High Templari taitaa olla siellä armeessa, enempää ei voi edes varpata kuin... On siellä 2. On siellä 3. No niin. Pitää vipereita osata Tuutmingin käyttää kyllä hyvin. Ja Tuutmingin olisi ihan pakko jo ottaa sitä taistelua nimenomaan DNSn puolella eikä omalla puolella. Samaa kuin sillä Sealotteja tulee. Ja noit Sealotit saa itse asiassa Tuutmingin tulemaan ihan kotia päin. DNSllä tässä vaiheessa 5 tukikohtaa. Tuutmingilla 7. Ja katsotaanpa sitten miten menee. Niin, sekin kyllä Gamers 8issa. Eli siis aivan loistava. Niin kuin kokemus oli. Ja loistava turnaus. Se production oli ihan äärettömän kovalla tasolla, mutta just kun Suomi-lähetykseen ei saanut tallennettua niitä vodeja, niin ne on semmoinen, ne on mennyt sitten iäksi. Ei sitten, ei olisi haluttukaan, että ne jää sinne. Niin sitten, jos et ollut kahtomassa livenä, niin etpäs nähnytkään pelejä sitten ollenkaan. Suomeksi ainakaan. Luoja kiitos. Englanninkielinen rosteri oli ihan hävyttömän hyvä. Nyt on kyllä kovan näköistä stormia ja toistakin stormia. Tutmilla meni siinä 50 suplia silmän räpäyksessä ja kallistaa sellaista suplia. Ja onko DNS ehkä hyökkäämässä tässä pelissä ensimmäistä kertaa? Tuossa oli kyllä ruma taistelu. Kerrassaan ruma taistelu. Härskiä touhua DNSltä. Ja no en tiedä, ehkä mä DNS olisin voinut laittaakin, että voi olla ennakko suosikin Tutmingia vastaan. Tutmingi ei oo ollut ehkä menneiden aikojen superkunnossa pitkää aikaa. Ja no, ihan kohtuullinen pudotuspeli kuitenkin. High Templarit tulee sinne eteen. Beatbackit tosiaan saadaan kaikkiin vipereihin, joten periaatteessa vaikka noi High Templarit kuolee, niin ne antoi elämänsä nyt kolossusten puolesta. Sieltä tulee GG Tutmingilta ja DNS pistelee Latinum Heroesin tässä vaiheessa. No, ei tavallaan 1-0, mutta varmistaa tässä vaiheessa, että ainakin yksi elämä tippuu nyt pois. Tai että yksi elämä tippuu nimenomaan pois tässä vaiheessa tuolta SSLTltä. Mut sitten ruvetaan jännäämään, että tippuuko Platinum Heroesilta ollenkaan. Ja mennään toiseen peliin. Siinä on Tutming SSLTstä. Nyt on jo tiedossa, että näitten ensimmäisen parin jälkeen niin SSLT menettää yhden elämän. Mut menettääkö myös Platinum Heroes vai ei? DNS oikealla ylhäällä. Altitude-karttana. Iso kartta. Harvemmin muuten tässäkään matchupissa tuntuu, että nähdään altitudea, mutta nyt me nähdään. Ai niin, nämä kartathan ylipäätänsä, tai nuo aloituskartat, niin ne oli ennakkoon määritelty. Mä tiedän, vaikuttaako se tähän mitään, mutta sanoinpahan kuitenkin. Niin. Cherkeillä oli kyllä ikävä katsottavaa se hyökkäys, missä varmaan 50 suplia tapettiin peilingeen. Aivan älytöntä. World Team League. Ai. Tää on ollut mielenkiintoinen vuosi siinä mielessä, että vaikka Blizzard otti johot pois seinästä, sähkön pois ja haukku perään, että en mä halua edes kuulla ikinä StarCraftista mitään, niin. Sitten tuolla muualla maailmassa, varmaan muuten ylipäätänsä ehkä eSportsissa käynytkin niin, että länsimaassa kun on ylipäätänsä taloustilanne huono, niin länsimaissa on downsizeattu paljon. Tuntuu, että Overwatchikin on ilmeisesti aika paljon tärisemässä ja pelkäämässä, että mitä siellä tapahtuu. Vai joko siellä ilmoitettiin ikävistä toimenpiteistä, mutta että sitten vaikka nuo länsimaiset ja pörssifirmat on enemmän ja vähemmän joutunut tietenkin vähentää, niin eSportsista tietenkin ensimmäisenä. Mutta samaan aikaan sitten tämmöiset kohtuullisen varakkaat tekijät tai niinku tyypit, joilla on rahaa muuten vaan, niin Kiinasta tai Saudi-Arabiasta tai mistä vaan, niin ovat sitten
tulleet tilalle. Ja sekö se jos mikä aiheuttaa tietenkin parran pärinää. Itse asiassa yleensä varmaan niillä tyypeillä ei ole partaa, jotka pärisee aiheesta, mutta kuitenkin. Ja ymmärrän, mutta semmoista on. Elämä, death are livet. Vähäiseksi jäisi esportsi, jos alkaisi sen perusteella valihteen turnauksia, mitä kahtelisi, että pakko olla länsimaisen toimijan tekemä. Ja just semmonen poliittinen näkemys, minkä minä haluan. Ai se on review pompattu se Overwatch 2. Overhelmingly negative. Ai. Olikohan se nyt, tosta ei oikein osaa päätellä, että oliko se Overwatch 2 sitten nyt niinku täydellinen epäonnistuminen malli ja Warcraft 3 reforket, vai oliko siitä oikeesti johonkin? Robotiksia laittaa muuten DNS. Aha. Dark Shrinea tulille. Klassikki. 2019 tulee tästä aloituksesta aina vaan mieleen. Oi voi. Oliko se 2003 vai mikä vuosi se oli, kun se klassikki vaihtui siihen Terraniin? Ei kun Terranista Protossiin. Ja sen jälkeen Pro-liigassa myllytti semmosella mentaliteetilla kaikki, että oliko se kolmanneksi kovin tulos sillä kaudella vai tyyli ikinä Pro-liigassa. Se oli kyllä aikamoinen switchi. Tuli just tuettua artikkeli Team Liquidista, kun julkaisivat sen tyyliin eilen. Oli jännä lukia. Ja mahtavaa ollut lukia noita StarCraft 2 historiaa jotenkin Koreasta. Vaikka tuli katsottua paljon Pro-liigaa sun muuta ja niin. Ei nyt niinku määränsä enempää ehtinyt kahtomaan. Siinä onkin tietenkin GSL pyöri ihan normaalisti. Oli Pro-liigaa, oliko siinä Star-liigaa ja mitä kaiken liigaa, niin niistä jäi vähän välistä. Varsinkin semmoset inside-jutut tavallaan ja tuntuu, että historia havina, kun niitä lueskelee. Historia havina, voi pojat, ne legendaturnaukset oli aivan mahdotonta tunteiden skaalaa nähdä Gamers-kasissa. Aivan mahdotonta. Ja sieltä ollaan tulossa 3 DT:tä, 2 adeptia. Ja miten ne tulee samaan aikaan? Ei paljon mitään. Näyttää siltä, että Tuutmingin saatan puolustettua oivallisesti ilman mitään tappioita. Tieten tää, kun Tuutmingilla ei ole lairia, niin vähän nyt hiastuttaa Tuutmingin 4:ttä ja Sporen ulkopuolella. Niin. Itse asiassa no DT, jos olisi mennyt suoraan tuonne päätukikohtaan, siellä ei olisi ollut Sporea valmiina, mutta eihän sitä tietenkään DNS:ssä voi tietää. Voi kun olisi tietänyt, mitä me tiedetään, mutta kun ei tietänyt, niin tietäjät tietää toisin sanoen. Näin se on. Tuutmingi tässä vaiheessa lähti muuten donettaa aika rohkeasti, todella rohkeasti nyt. Ja sieltä tulee lingit. Mä en kyllä tiedä, onko tässä mitään järkeä Tuutmingin. On! Yllättävän tiukoille jahas ja sitten DNS sen jälkeen heruttelee vielä Arkonilla. Mutta oikein vaikka se Arkoni ei kuollu, niin sillä meni melkein kaikki kilvet ja tää harassi on paljon heikompi nyt sitten myös sitä myöten tietenkin. Ei uskalla tietenkään Protossi ottaa hirveesti riskiä, että menettäis Arkonin, kun se on niin kallis yksikkö. Huomenna ja sunnuntaina. Huomenna varmaan tehdään tää sama tempaus, että 2-3 aikoihin aloitetaan. Ja aloitetaan vähän myöhässä. Ja johtuu just siitä, että kun nytkin jos 1,5 tuntia tavallaan joutunut odottaa, että pelit varsinaisesti alkaa. Tietenkin huomenna kiinnostaisi periaatteessa se Rotterdamin showmatsi. Se olisi aika kivaa nähdä. Mut katsotaan, jos niinku on, jos sattuu, että innostuu lähteä salille tai jotain vastaavaa, niin pakko mennä käymään. Mä en ole vieläkään toipunut Gamers 8:sta. Unirytmi on huono. Ja vaikka se olisikin ehkä kohillaan, niin kuin nyt on pitänyt herätä 7:ltä töihin, niin... Oi, aika hieno mikro muuten DNS:ltä tässä samaan aikaan. Herutellaan. Hieno Warprism-mikro. Kyllä toi toipuminen tällä iällä vaan noista 10-12 tunnin selostuspäivistä, niin... Kyllä se viikon tuntuu ottavan kerrassaan. Ei ole salilla käyty tälle viikolla. Hyvä, että saanut askeleet täyteen. Me ollaan niin vanhoja. Kävelykeppiä ehtimään kohta.
4 Nexusta DNS:llä tai 4 tulossa. Samaan aikaan tässä on lähdössä pienenlainen pusku. Ja Tudming joutuu sitten tietenkin luonnollisesti vastaan ottamaan sen, onko menettämässä hätseriä. Ehkäpä tässä on muuten se huono puoli, että DNS:llä ei ole läheskään noin kilvet täynnä noilla arkkoneilla. Niin eihän tässä voi oikeasti tapella ollenkaan Roachia vastaan. Stalkerilla päästään treidaamaan vähän sen creepin ulkopuolella, mutta ei sen enempiä. Ei sen enempiä, sinne lähtee sitten Tudmingin päälle. Samaan aikaan kun parilla arkkonilla ollaan touhuamassa. Ja tapetaan yksi queen, ehkä vielä toinenkin, ja samaan aikaan sitten tää Tudmingin hyökkäys pääsee toiselle puolelle. Stalkerit voi lähinnä treidata ja ampua kauempaa, mutta lähikontaktiin ei voi päästä. Yksi arkkoni kuolee DNS:ltä samaan aikaan toisella puolella. Iso supliblokki siihen päälle vielä. Tääkin kun joudutaan perumaan, niin nyt alkaa mineraaleja olla sitten 1000 pankissa. Ja sieltä otetaan vaan lisää stalkereita. Oi, hyvää päivää. Oi, hyvää päivää. Sieltä lähtee paileja tulemaan. Ihan ei saada sitten kanonia pois, mutta ei sillä väliä. Spire lähtee tulemaan Tudmingilla taustalla. Tosta mä kyllä tykkään. Mutaliski vaihto. Aivan loistava vaihtokauppa on. Samaan aikaan DNS lisää tässä vaiheessa robotics-yksiköitä. Niin kuin tietenkin meta on. Ja tässä vaiheessa muutenkin totta kai. Enemmän ja vähemmän näin mennään. Semmosia hardcore-switchejä, että laitellaan 3 Stargatea tässä vaiheessa blindina tuville, ei ihan hirveesti oo. En tiedä, pitäisikö olla. Voisko ne vielä saada yllätettyä näissä tässä vaiheessa peliä. Toki ekonomiat on isollaan, niin ehkä Phoenixit ei siinä mielessä oo hyvää, mutta olisiko joku tripla Void Ray mistään kotosi. Void Ray kolossuksella sitten vaan. Stomppaamaan kohti ääriä, äärimmäisyyksiä ja se yli. Siellä otit aika hyvän rintaman, pitää tuohon pistää aikaan ja tappaa aika paljonkin lingejä. Samaan aikaan DT tulee ja tappaa muutaman droneet muualla, mutta ei ihan massiivisia menetyksiä kuitenkaan, ellei sitten näet siellä otit vielä tapaa lisää. Sinnehän tuo vielä lisää 5 kappaletta siellä, ja nyt kun kuolee Queenie, nyt kuolee Queenie! Niin sen jälkeen nuo kirvesmiehet pääsee droneen käsiksi ja nyt sitten Tudmingin joutuu tuomaan koko armeijan puolustamaan. Samaan aikaan DNS-pääarmeija on hienosti liikkeellä samaan aikaan tonne Tudmingin 4. Ja sinnehän se tulee, Queen vaan yrittää vaan sanoa, että minä oon täällä! Jonkinnäköisellä millä lie pölyluudalla koittaa saada noita pois, mutta ei onnistu. Samaan aikaan DNS näkee heti kun Tudmingilta tulee noin mutaliskit pihalle, että jaa, että mutaliskia. Ja sinne saadaan laitettua kanonit kotipuolelle tulemaan. Sieltä otetaan hatcheri pois. Vetäydytään sen jälkeen myös. Ja samaan aikaan vaan edelleen tuo se aloitti ryysis. Arassi tuolla vaan jatkuu. Viime hetkellä saa ton Tudmingin, saa tapettua ton Disruptor. Ei mitään hajua minne äänet meni, mutta ei väliä. Sieltä tapetaan aika paljonkin stalkereita pois. Ennen kuin Recalli vetää loppuun asti. En tiedä, mentikö me kahtumaan toisen observerin näkökulmasta tai jotain. Äänet kyllä delas. Ei se mitään. Paljon tai isommalla ei voi näköjään saada. No. Nyt mä laitan kaikki äänet ihan tapille. Kun tosiaan kun se korjautuu, niin rest in peace. Jokainen, joka käyttää headsettiä. Sieltä kuolee. Ainoa kolossus, sieltä menee Disruptorit, on tullut mutaliskit mukaan tähän hyökkäykseen. Ja alun perusteella DNS pienissä ongelmissa, Seed Battery siellä tosiaan saadaan superimoodiin. Mutaliskit ottaa sen tosi heti pois. Ja kyllä kun nämä stalkerit joutuu ottamaan suoraa taistelua ilman kunnon apua roboyksiköistä, niin kyllähän toi heti meni DNSlle huonosti toi taistelu. Mutta samaan aikaan harassitoimenpiteet jatkuu toisella puolen karttaa. Mutaliskit ei kuole millään. Ja näyttää siitä, että Tudmingin saa muuten tapettua ehkä tämän koko Nexuksen tästä. Tää on itse asiassa Tudmingille oikeinkin hyvä tilanne tässä vaiheessa. Ja se otetaanko sieltä kolossus pois vielä? Otetaan pois! DNS-armeijan supli tippuu 14. On siellä sen verran rahaa, että saadaan kuitenkin laitettua iso warpingi tulemaan. Mut stalkerit yksinään ei kovin pitkälle pötki. Tää puolustus olisi vaatinut sen, että sieltä otetaan overseeri pois ja varpataan pelkkään DT. No ei vitsi, ei olisi riittänyt. Nyt näyttäisi siltä, että vaikka hyvä oloinen peli ehkä oli DNS:ltä, niin tää Tudmingin hyökkäys tässä vaiheessa on menossa ehkä läpi. Tosin nyt saadaan lisää stalkereita. DNS jää 20 työntekijän päähän. Muuten DNS on vaan 3 tukikohdalla tän jälkeen, joten eihän tää hyvä tilanne ole missään nimessä. Ja tuleeko sieltä sitten hiljalleen jonkinnäköistä kirjainyhdistelmää? DNS:tä tarkoittaa tietenkin, että fuck you, luonnollisesti.
pelataan kuitenkin internetissä. Pitää olla käytöstapoja. DNS taistelee näköjään loppuun asti, mutta ei tää hyvältä näytä. Tudmingi fiksusti taustalla. Laitto kaksi hatcheria tulemaan, koska tilaa on. Lähdetään vielä hyökkäämään. Tässä on kyllä aika paljon stalkeria. Uskalletaanko sieltä mennä? Mennä ei näköjään uskalleta tehdä se enempiä, vaan tullaan kotiin asti. DDT! Ilmestyy Tudmingin neljännelle. Sieltä otetaan droneja pois. Sen kummallisempaa tässä ei ole ehkä tulossa. No niin, no joo. Jos DNS saisi vaan neljännen takaisin. Niin tässä työntekijäerossa olisi kuin 10 työntekijää eroa vaan siinä vaiheessa. Toki Tutmingina nyt lähtee 13 droneja tulemaan ja kaikkea muuta, mutta... Niin, DNS kyllä pitää tällä hyökkäyksellä saada aikaan paljon asioita. Kahden hatcherin tappaminen esimerkiksi olisi aika kovaa juttu. Ja otetaanko se kultahatcheri pois? Ensin tässä taistellaan. Ilmeisesti DNS katselee, että mehän voidaan voittaa tämä ihan päätaistelu. Ja mutariskit joutuu tulemaan kotia päin. Ja sitten sieltä voidaan ottaa se hatcheri pois sen jälkeen, kyllä vain. Ja ottaako se DT sieltä sen toisen hatcherin pois vielä alapuolelta? Näyttää siltä, että se toinen hatcheri siellä kuitenkin on ja pysyy. Eihän tämän, ei edes näytä enää kovin huonolta itse asiassa DNS, nyt kun ruvetaan kahtelemaan. Dutmi lisäilee tässä vaiheessa vaan mutaliskia ja lingiä. Ja nyt sitten pitää tietenkin päästä rynnimään näiden stalkereiden yli. Mutta onnistuuko se? No rotsit auttaa kummasti tässä taistelussa kyllä, mutta onko tässä silti vähän liikaa stalkereita? Kun sinne tulee lisää stalkereita. DNS. Kolme tukikohtaa ja Udelma. Sinne tulee kolme Tsealottia ja Tudmingin neljännelle samaan aikaan. Ja tää näyttää todella puolestuttavalta tämä tilanne. Niinhän mä meinasin sanoakin, että nimenomaan Tudmingi olisi pitänyt keekeettää pihalle aiemmin tästä pelistä. Tudmingilla vaan 50 suplia ja valtaosa niistä mutaliskeja. Vitsi toi DTkin tekee paljon lämää noihin droneihin, kun se tappaa niitä yhdellä kerralla. Ja kyllä tää muuten rupeaa olemaan pelipaketissa. DNS pistää 2-0 Tudmingia turpaan ja sitä myötä SSLT saa huonoimman mahdollisen alun tähän, menettää yhden elämän ja DNS vielä jatkaa tämän jälkeen. Ja muistellaan tässä vaiheessa menneitä ja muistellaan Miksua. Miksu voitti DNS:n 2-0 ja oli lähellä voittaa vielä kolmatta peliä tai sitä S-ottelua, mitä pelattiin sen jälkeen, mutta ei onnistunut. Me ollaan vaihdettu asentoa samalla, nyt me ollaan täällä kilometrin päässä. Ei vanhus kattokaa jaksa. Tämmönen konahtunut meininki. Joo, mennään suoraan seuraavaan matsiin. Ja siellähän on pelaamassa. Kuka siellä on pelaamassa? Hyvin kuulee, miten hiljaisille niin kuin meni toi pelisisäiset äänet, kun kaikki muu on ihan täysillä. Ei uskalla vaihtaa skeneen enää, kun menee räjähtelee vaan. Voi kun Miksu olisi täällä pelaamassa SSLTn puolesta, niin tilanne olisi 2-0 SSLTlle, mutta ei ole. DNS aloitti aivan loistavasti pudotuspelit, voitti kaksi ensimmäistä peliä. Sitä myöten Tudmingi menetti oma elämänsä ja DNS jatkaa. Ja täällä oikealla alhaalla sitten on SSLTn toinen pelaaja. Xuan. Ja vasemmalla ylhäällä punaisessa värissä puolestaan Platinum Heroesin DNS. Siellä voidaan Platinum Heroesin puolella vaan tyytyväisenä laulaa, että mulla on starteri DNS. Eli PvP:tä toiseen peliin. Nyt näkyy tuolla ylhäällä, että SSLTllä on 3 palloa jäljellä. Ja Platinum Heroesilla edelleen 4 palloa jäljellä, kun 2-0 meni voittamaan se ensimmäisen peli.
Sieltä laitetaan Syperiaa tulemaan molemmin puolin luonnollisesti. Ja näyttää siltä, että molemmat on vielä, tai ainakin oli tähtäämässä tota yhden gatewayn tukikohtaan, mutta nyt se on Syanilla vähän pitemmän matkan päässä, kun hetkonen. Syan menetti propeen pelin alussa. TNS ei pysäytä tänään mikään. Eihän tässä kumpikaan päässyt tekemään sitä, mitä haluaa. Eli yhden keitin expaa. Molemmat sen verran hiasti toisiaan propeella ja pylonilla, että ei sen väliä. Sieltä otetaan pois pyloni viimeinkin Syanin päätukikohdasta. Ja Syanin pääsee sitten kuvittelemaan, ainakin kuvittelemaan tai haaveilemaan Nexuksen ottamisesta. Syani aloittaa Nexuksen ensin. Tässä tietenkin Stargate tulossa DNS:ltä, mikä on mun mielestä aina ihan looginen. Tehdäänkin siinä vaiheessa, jos epäilee, että kaveri saa hiastettua sun Nexusta paljon. Tekkiä se ei saa hiastettua kuitenkaan. Prope menee läpi. Ja tulee näkemään kaiken. Hyvää tiedustelua Syanilta. Vaikka menikin menettämään työntekijä. Jaksdou, päivä. Niinhän se pitää sanoa. Oikein mukavat viikon loput. Herras ja rouvas ja neitosväelle. Perjantai. Elämä hienoa. Sieltä otetaan se aloitti pois. Sama aikaan orakkeli lähtee sinne liitelemään. Syönnillä on oma Stargate täällä tietenkin oottamassa ja tekemässä Phoenixia. Ja tämä DNS-orakkeli ei tuu ehkä ihan hirveästi saamaan aikaan juttuja. Se tulee varmasti kuolemaan. Ansan se lähinnä saa laitettua ja se on siinä. Aika hauskasti kuitenkin viiteen työntekijä osuu, mutta ei se nyt sen arvosta ollut kuitenkaan. Ei missään nimessä. Twilight Councilit tulossa molemmille. Ja jatko on sitä myöten selvä. Ensi viikko vielä kesälomaa FX-dolla ja sitten takaisin töihin. Oi. Minähän sen laastarin repäisin jo viime viikolle. Ja nyt on sitten 2 viikkoa tullut oltua töissä. Mukavaa se on ollut sekin. Mukavaa on ollut, mutta kyllähän sitä lomalla ajattelin ja vähän oli, että oishan sitä voinut ehkä olla vielä vähän pidempäkin. Jaahas, notkutti on vasta aloittanut, herrijestas, onnittelut notkut. Ilmeisen hienoja kelejäkin on tulossa, samaan aikaan kun 2 adeptia Syanilla muistuttaa, että vielä on, joillakin ei ole lomaa menossa tällä hetkellä, ja niin on nimittäin nuo DNS. Työntekijät tuolla päätukikohdassa DNS menettää aika paljon kyllä nyt työntekijöitä. Aika paljon työntekijöitä. 8 kappaletta kaiken kaikkiaan. Tuli muuten mieleen, että noilla Phoenixeillä ihan aikuisten oikeasti nuo adeptien seidaukset saa onnistumaan 100% varmoilla, jos käy aina vaan nostamassa sieltä rampilta sen sentryn tai sen työntekijän pois, niin aika kiva kompo tähän matchuppiin. En tiedä, ei tää nyt mitään uutta tietoa mullekaan oo, mutta jotenkin mä nyt vaan, kun sain sen ajatuksen päähän, niin aikamoista. Samaan aikaan Phoenixit siellä törväilee toisiinsa. Eivät saa tapettua tosin mitään. Nyt sieltä lähtee Nexus tulemaan Syanilta nimenomaan ja niin näköjään DNS:ltäkin myös. Ja sitten alkaa tämä seuraava vaihe PvP:ssä, eli Stalkeri, Blinkki Stalkerin vaihe. Ja tää onkin sitten semmonen vaihe, että tästä välttämättä ei tarvi edes niinku transitoida myöhemmälle. Phoenix osallistuu peliin DNS:ltä isolla tavalla siinä mielessä, että yksi Stalkeri ei pääse karkuun. Ja tässä vaiheessa DNS ottaa Stalkerin määrässä pienen liidin sen lisäksi, että saa tuon kolmannen vielä peruttua Syanilta. Syani vaikka menettää 5 työntekijää, niitä on vielä paljon.
on kyllä isossa roolissa tämä yksi Phoenixi, mutta ihan ei saanut tapettua tuota stalkeria kuitenkaan. Ja nyt se on DNS, no okei, molemmat menettää stalkereita. Sitten taistellaan, samaan aikaan orakkeli herkuttelee työntekijätapoilla siellä DNS-naturalilla. Sattuu ja tapahtuu, ai ai ai. Ai ai ai! Syanin tuo orakkeli sanoo vaan, että tja ja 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 ja. Tappaa 7 työntekijää. Serralia nähään toisin sanoen siis. Niin ihan niinku puskista lähti tietenkin tämä päättelykeskustelu, mutta Serralia tullaan näkemään sunnuntaina. Ihan varmasti Basiliskilla on parhaat pelaajat mukana. Ja tarkoittaa, että Reinori, Serrali, Triggerihän se siellä on varmasti tulossa kentälle. Syöni muuten näyttää, että tällä hetkellä on aika paljonkin noita stalkereita enemmän kuin DNS. DNS saa puolustettua ja tappaa vielä pari stalkeria siihen päälle. Ja tilanne vähän tasaantuu. Tässä vaiheessa pieni liidi ehkä Syönillä on, mutta ei nyt mitään maata mullistavaa. Ja seuraava on niinku vähän isompi turnauskin. No ei Gamers 8 verrattuna iso turnaus, mutta toi Master Coliseum, oliko se kakkonen, vai ties miten mones, kun se oikeesti oli kuutonen, se taisi olla kutonen. Mä vaan sekoitan sen kakkoseksi aina, kun Champions Cup kakkonenhan oli tuossa joitain viikkoja sitten, niin Masters Coliseum 6 on 40 tonnin online-turnaus. Ja sitä pelataan sitten useampana päivänä tuossa kuun vaihteessa molemmin puolin. Olikohan se viimeinen viikko alkaa tätä kuuta ja ensimmäinen toinen viikko sitä pelataan myös seuraavaa kuuta, eli siinä on pelejä vähän enemmän siellä ja täällä. Tarkoitus on selostella niitä pelejä täällä, mitä ehtii ja pystyy. Ne viikonloppuna, toinen syyskuuta on isompaa juttua, mutta ei pääse silloin sinä viikonloppuna selostamaan, mutta muutoin kyllä. Syanilla on iso armeija. Hän lähtee myös käyttämään sitä. Sitä yksi observeri saahan tapettua pois. Dark Shrine Syanilta myös tuossa taustalla tulossa. Syanihan oli Kiinan paras protossi. Ja Timen tai Oliveran kanssa taisteli Kiinan parhaan pelaajan tittelistä vielä muutama vuosi takaperin. Mutta Oliveira meni sitten menojaan ja siihen päälle vielä Fireflykin tuli Syani ohi. Ja Syani on, jos on ees, enää ees kolmanneksi paras pelaaja, koska myös Kofee on pelannut aika pirun hyvin Kiinassa. Niin Kiinalla on aika kova taso tällä hetkellä Starressa. Miettii, että Syani, joka oli ehkä paras pelaaja vähän aikaa, niin nyt on ehkä top 4. Siinä Syöni itse asiassa käyttää vielä Kronot noihin gatewayihin. Joten saa lisää vahvistuksia tehtyä Nimman perusteellisesti. Ja sitten otetaan isompaa taistelua jälleen kerran. Siinä Sentry pitää Immortali aisoissa. Nyt samaan aikaan batterit auttaa puolestaan DNS-puolustushommissa. Syönillä on edelleen reilusti isompi armeija. DT:t menee läpi. Ja DNS:llä ei muuten ole mitään detektionia. Superbatteri tekee hommia. Mutta tämmönen määrä stalkerita ottaa se ihan yhdellä osumalla tappaa pois ja nyt menettää DNS kyllä paljon. Eikä pelkästään armeijaa, vaan ne DT:t siellä tappoi myös 10 työntekijää taustalta ja se ei ole mukavaa luonnollisesti. Se ei ole mukavaa, voisi näin väittää. Mä en tiedä mitä toi ensimmäinen DT siellä derppaili. Noin pitkään kun ei tappoja kertynyt, mutta sieltä tulee toinen. Immortali tulee ja kahdella osumalla saadaan molemmat pois. Se DNS kekettää pihalle ja Syan varmistaa, että tulee ainakin yhden elämän nyt viemään Platinum Heroesilta tässä vaiheessa pois. Mutta DNS ei vielä ole pelistä ulkona, vaan DNS pääsee sitten vielä tietenkin yrittämään sitä 2-0-aamista tässä vaiheessa. Holy moly tuo isolla toi, kun vaihtaa. Hui. Me muuten ollaan sitten jo ihan live. Hui. Live vauhissa ollaan tän jälkeen. Joten olemme saaneet kiinni päälähetyksen, tai tämän fiilin ylipäätänsä. Syan DNS
jälkimmäinen ottelu. Tiedän, että Platinum Heroesikin tippuu tämän jälkeen 3 palloon. Mutta saako Juani tasoitettua tilanteen vai ei? Jos Juani siis häviää, niin molemmat menettää sitten yhden pallon, kun tilanne on 1-1. Ja tosiaan Abydos siellä odottaa malttamattomana tämän matsin voittajaa, että kuka pääsee finaaliin. DNS laittaa Pylonin kartalle. Mutta onko tää feikki Pyloni vai mikä Pyloni? Ihan sen näkee. Siinä Masters Coliseum, millä enemmän ja vähemmän pelaa samat pelaajat mitä Gamers 8, niin se on kyllä kovatasoinen turne. Joitain poikkeuksia toki, kuten Maxi Paxi on mukana. Ei ollut feikki DNS:ltä, vaan kyllä tää ihan oikee proxy-piloni on. Ja robotiksi laitetaan mukana. Syöni ei ihan onnistunut näkemään tuota. Mutta siellä toinen prope pyörii edelleen tuolla kartalla ja kyllä tämän Syöni tulee näkemään jossain vaiheessa kuitenkin. Mutta milloin, se on se kysymys. No sieltä se tulee. Annettiin tosi uudet suuntimet tuolle työntekijälle, joten nyt se tulee näkemään tämän vähän myöhemmin. Mutta tulee kuitenkin. Ahas, ei tule näkemään ollenkaan, koska DNS Stalkeri saa tapettua tuon propeen ennen kuin se näkee mitään. Saa. Noin, ollut lähelläkään. Immortalia suoraan DNS:ltä, ei lähdetä kikkailemaan sen kummallisempia. Syönikin laittaa puolestaan kolmannen gatewayn tulemaan, joten molemmat pelaa hyvin yksipäis pohjasena. Syönillä toi kolmas gateway saattaa tosi enemmän olla vaan... Ooo, siinä Stalkerkin vielä vahingossa ampuu omaansa Syönin puolella. Syöni kun ei voi ihan varmaksi tietää mikä se on, niin kolmas gateway on mun mielestä aika hyvä semmonen välitien ratkaisu. Koska se on hyvä sekä että vastaan, tosi nyt tulee Immortali vastaan ja molemmat Stalkerit. Immortali tulee uunista pihalle ja sillä on melkein syntyessään 2 tappoa jo. Ja Syöni tietää, että on kyllä paha tilanne muutoinkin. Kun noin nopeaan tulee Immortalin kentälle, mutta sitten kun on vielä menettänyt itse 2 Stalkeria, niin ainoastaan patterit voi pelastaa. Toki tässä on Syöni onni se, että ei olla naturalia otettu, niin voidaan huolehtia lähinnä tuosta rampista ainoastaan. DNS laittaa oman päätukikohtansa tukkoon. Ei uskalla lähteä kokeilemaan naturalia tai jotain päätukikohtaa sen enempää. Warprismia odotellaan. Neljä Stalkeria Syönillä tulee DNS:n päätukikohtaa. DNS:llä ei ole mitään oikeastaan, mikä voi vastata tähän. Nyt siellä on kohta 2 Stalkeria ja 1 Sentry. Ja nyt sitten DNS:n hyökkäys. Toi DNS:n hyökkäys olisi voinut alkaa jo puoli minuuttia sitten tyyliin, mutta ei sillä väliä. Syöni koittaa Warsefeedillä pitää omaa ramppia pystyssä, menettää yhden gatewayn, sille ei maha mitään. Warprismi on kyllä isossa roolissa tässä vaiheessa. Syönia auttaa se, että kävi ne 4 Stalkeria viemässä tuonne DNS:n päätukikohtaan. DNS joutui varppaamaan puolustavia yksiköitä ja sitten kun Syöni veti Recallin kotia. Luonnollisesti DNS ei voi vetää Recallia hyökkäävästi, niin siinä on pari gateway-yksikköä kokonaan poissa tästä hyökkäyksestä sen pienen manööverin takia. Twilight Console on kyllä aikainen. Onko se vaan blinkkiä varten? Voipi olla. Parilla adeptilla lähtee DNS tässä vaiheessa shadeaamaan. Laittaa itse asiassa Nexuksen pystyy myös itselle. Kiehtovaa. Jaahas, Clive adepti upit Syönille. Kaverilla on 0 adeptia tässä vaiheessa, mutta toki niitä saadaan varpattua sitten myöhemmässä vaiheessa lisää. 4 gateway tulossa Syönille. Ei kun 3 gateway niin onkin, kun se 1 kuoli. Immortalia 2 Stalkeria lähtee. Harassi operaatioon.
ilmeisesti DNS näki sen. Itekin tulee puolustamaan tuon jälkeen. Näissä vähän sen ekonomian PvP-peleissä, niin Phoenixit on kyllä aivan loistava ratkaisu DNS:ltä. Olipa se Immortalia, ensimmäisiä disruptoreita, niin voidaan nostaa vaan yläilmoihin ja nehän ei taistelu osallistu tietenkään sen jälkeen. Halusin, että Phoenix lähtee liikenteeseen DNS:ltä. Enää DNS ei tarvi miettiä hyökkäämistä, kun oma naturali on valmis. Jonikin laittaa omaan tulille. Ja sieltä otetaan samalla pylonia pois ja robotiksia pois. Phoenix tulee sanomaan, että terve. Sioni näyttäisi haikailevaa hyökkäämistä. Toisaalta Sioni on hyvä tehdäkin armeijaa, kun on ne Clive-opit valmiina, niin pystyy vaan tulemaan tuohon eturintamaan eteen ja pistämään seidejä liikenteeseen. Niin jos Clive-upilla muutama adepti saataisiin vaikka päätukiin kohtaan, niin ne kyllä niittaa aika nopeaa läpitä. Tai maan tasalle koko mineraalikentän. Ai, siellä oli kaksi disruptoria DNS, tai kaksi immortalia DNS:ltä oli tekemässä harassijuttuja toisella puolella, Recallilla tuon takasi. Tietää, että kaveri on potentiaalisesti tulossa hyökkäämään. Ja Syöni on tulossa. Onko tämä miten totinen hyökkäys? Itse asiassa toi pyloni. Okei, ei vielä loppuun asti. Mutta tuolla pylonilla niin. Ei, toi pyloni aika hyvissä ajoin se lähti tulille, mutta kun Clive-upit oli valmiina DNS:llä, niin DNS olisi vaan voinut poveruppaa läpite siitä pylonistakin. Syönillä on kyllä hirvittävän iso armeija tässä vaiheessa. Mennäänkö sinne vaan päälle? Ei mennä. Vaan jo mennään sitten ihan perinteisesti päälle kuitenkin. Shady ei kelvannut tonne taakse, mutta sitten pääarmeijalla tullaan kokeilemaan. Ja hyvät Warsfieldit totta kai. Tässä vaiheessa DNS:ltä ja Syöni ei pääse hyökkäämään. DNS:lle olisi tietenkin tärkeetä saada nyt se voitto, niin edelleen pysyisi sitten Platinum Heroes edellä. SSLT:tä edellä tämän jälkeen. Sieltä otetaan yksi stalkeri pois ennen kuin taistelu ehtii kunnolla alkaa, mutta sinne ne adeptit tulee päälle Clive-upilla. Superpatteri auttaa vaan vähän aikaa ja on tiukka-oloinen taistelu tässä vaiheessa, mutta siellä on vieläkin aika paljon adeptia Syönilta tekemässä hommia ja vielä on viimeiset immortalit tekemässä hommia. Ja tiukka on tilanne. DNS on ihan liian kaukana noista kahdesta patterista. Vieläkin on kaksi immortalia jäljellä Syönillä. Saako DNS ne tapettua? Ei olisi kyllä paljon, ei vaatis, mutta ei. Okei, toinen saahan pois. Ja sieltä Warprismilla saahan viimeinenkin pois. Ja tää päätyy DNS:lle aivan loistavasti. Päättyy tämä tilanne. Syöni menettää valtaosa armeijasta. Oli kyllä tiukanoloinen taistelu, ei saanut yhtään ajatella, että miten se päättyy, ja näytti melkein, että Syönihan saattaa viiä sen, mutta ei ollut tarpeeksi. Ja nyt sitten voisi olla DNS:llä aika yrittää hyökätä ehkä tämän jälkeen uudemman kerran. Sieltä otetaan pylonia sun muuta pois, Syönillä ihan mahdottoman pieni armeija suorastaan tässä vaiheessa. Pyloni valmistui, tuohan siis laitettiin vaan lähinnä sen takia tulemaan, että adeptit ei pääse läpite, ja adeptit ei päässyt läpite. Ja DNS ottaa vaan kolmatta neksusta ja näyttää siltä, että ei välttämättä ole lähdössä hyökkäämään ollenkaan. Revotus. Merry weekend. Suomen kovin revotus on chatissa. Tai Revou. Niin kai se pitää sanoa. DNS on kyllä pelannut hyvin tänään. Voitti 2-0 jo Tootmingi. Ja nyt näyttää aika hyvältä tämä jälkimmäinen peli Syöniä vastaan. Jos
tosiaan DNS onnistus voittamaan, niin noita palloja olisi tämän matsin jälkeen SSL teillä kaksi jäljellä, ja sieltä jouduttaisiin Firefly tuomaan kentälle, kun taas Platinum Hero esi tietenkin jo joka tapauksessa tippuu 3 pisteeseen tämän jälkeen. Tai palloon. Revo on hyvä. All right. Sionilla on pienempi armeija ja Syöni on hyökkäämässä. Eihän tää hyvältä näytä. DNSL on myös huomattavasti enemmän työntekijöitä, joten ei tämmöisessä tilanteessa Syönillä varmaan hirveästi ole hyviä ratkaisuja tarjolla. Tää ratkaisu on kuitenkin mennä hyökkäämään, sillä Immortaleja on useampia puolustamassa. Ja sitten taistellaan DNS tosi huomattavasti isommalla armeijalla, joten ja sinne tippuu itse asiassa Syönilta kaikki sentryt enemmän ja vähemmän suoraan ja mennään vaan päälle. Ja tässä vaiheessa Syönin armeija murhaantuu isomman armeijan alla. Sieltä tulee GG ja DNS onnistuu tiputtamaan vielä toisenkin elämän pois SSLTltä. Ja pakottaa tietenkin tässä vaiheessa ainakin ensimmäistä kertaa niin Firefly kentälle vastustajatiimiltä sitten seuraavaan. Mut kenet sitten Platinum Heroesi ottaa pelaamaan, niin sehän sitten nähdään. Pistetään tässä vaiheessa muuten itse asiassa breikki päälle. Niin. Jännätään sen jälkeen sitten, kuka tulee seuraavaksi pelaamaan.
No niin. Onpas tämä pimiällä näköjään, jos ottaa pois tuon toisen valo. Mehän pistetään se takaisin päälle sitten, että näkee edes jotain. Voisi varmaan vaihtaa tuon kamera-asetuksia jossain vaiheessa, että ei tarvi olla niin mahottoman valosaa täällä, että näkee jotain. Sitten odotellaan seuraavia pelaajia kentälle. Vielä ei ole matsi alkanut. Ja katsotaan, mitä sieltä tuleman pitää. Tietenkin tämän jälkeen Platinum Heroesilla on 3 palloa jäljellä, eli 2 pelaajaa ja vielä 1 voidaan herättää. Ja SSL:llä puolestaan on jo vähän pakko ottaa sitten se viimeinen, pakkokin ottaa se viimeinen pelaaja kentälle, joka tietenkin on varmasti Firefly, joka on SSL:n paras pelaaja yleisesti. Ja sitten vielä, jos sitä tarvitaan, niin joku pitää herättää sitten vielä viimeisen. Katsotaan vaan, kauanko tuossa kestää. Jotain siellä ihmetellään selvästikin. Ne on hyvä nyt on. Aha, ne kartat itse asiassa on valmiiksi laitettu. Jasson. Tai ensimmäinen kartta. Ne on hyvä nyt tulee olemaan eka kartta. Ja kyllä sieltä. Lam. Ram. Hate me. Platinum Heroesin seuraava pelaaja. Tulee siis pelaamaan tosiaan Warflyta vastaan. Ja siinä me ollaan kuulkaa menossa. Tuossa näkyy tämmönen piirakka juttukin tuossa alapuolella. Näytti, että Hate Me oli huomattavasti enemmän yksikköä täynnä. Ja tuossa näkyy sitten tosiaan on tappion merkinnät päällä. Kertoo, että on pudonnut leikistä pelaaja ulos. Fireflyn tiimissä. Tieten toi tiimi ei oo Firefly. SSL tietenkin vasemmalla. Jee, ja Platinum Heroesi oikealla. Toot Ming 0-2 skoreella tippu pihalle. Ja Syan 1-1. 1-1 tuloksella tippu sitten pihalle, mutta tiputti myös sitten tietenkin tuo DNS:n sitten sillä yhdellä kartta voi. SSLT versus Platinum Heroes. Game 3, 就让比赛开始吧. No niin. On kyllä rauhallinen musiikki. Kerrassaan. Vasemmalla ylällä sinisessä värissä. Nyt tulee sitten ykköstykki kentälle. SSL:n Firefly. Ja vasemmalla alalla puolestaan Platinum Heroesin toinen pelaaja. Se on tietenkin Hate Me. Hate Me, Hate Me. Hetkonen. Sekä puuli että kaasu on aika ajoissa otettu. Minkälaista huttua tässä on Hate Me sitten keittämässä. Firefly tosiaan on jo tavallaan, no on viimeinen pelaaja ennen sitten noita uudelleen hengittämisiä. Ja Hate Me puolestaan on vasta toinen pelaaja tässä vaiheessa Platinum Heroesille. Hate Melle ois kyllä jymypaukku tähän väliin voittaa Firefly jommassa kummassa pelissä edes. Ja sitä myöten pakottaa sitten käyttämään se uudelleen hengittäminen johonkin pelaajaa SSL:n puolesta. 2 palloa siis jäljellä SSL:llä ja 3 Platinum Heroesilla. Siinä laitetaan lingia tulemaan heti puolelta vähän enemmän.
Speedi ilmeisesti on tarkoitus laittaa ehkä tulille, mutta sitten lopettaa sen jälkeen kaasun kerääminen. Vai voisiko tästä tulla joku yhden tukikohan Link Bailing usku? Se olisi kyllä jotain, mitä ei ole nähnyt erran vuosiin. Ei, kyllä se kaasun kerääminen lopetetaan heti Speedin jälkeen. Ja pelkkä 8 Lingia Speedillä aloitus tässä on tulossa heitmiillä. Wirefly tietenkin tiedusteli, niin kuin kaikki protossit, sen propen kyllä lähettää toiselle puolelle. Niin. Tämä on Warflyn tiedossa niin nopean kuvan mahdollista. Ja sitten otetaan tämmösiä ensimmäisiä kosketuksia tässä. Sinällään tämmössä tilanteessa vaan Heitmiin pitäisi 2 lingiä vaan jättää hakkaamaan tuota vasemmalta ja liikutella noita muita lingejä. Mutta joo, se on pientä se. Toinenkin se aloitti sieltä jo tulee. Ja siitä huolimatta ei uskalla Firefly sen enempiä sitten tulla noilla seikkailemaan tietenkään noilla tsealoteilla. Ne on pakko olla vähän pakollakin selkä seinää vasten. Mutta tän enempää ei ollut Heitmiillä tarkoitus ilmeisesti tästä alkupelistä tehdä. 8 lingiä. Ja aikainen queeni. Ja se siinä taustalla tietenkin ollaan hatcheria ottamassa. Myöhemmässähän se on kuin normaalisti. Vähän tässä tietenkin Fireflytakin hiastettiin, mutta kyllä mä sanoisin, että Fireflylle tämä alkupeli nyt sujuu aika hyvin. Kohta on speedi valmiina. Sinällään mä en tiedä, miksi tää adepti on täällä näin rohkeasti. No nyt kun Seidi tulee kotia päin, niin se taitaa ehtiä. Ei! Sinne meni adepti. Vähän rohkia peliä Fireflylle kuitenkin. Toisella tää Tsealotti pääsee nyt toiselle puolelle, kun kaikki lingit on tällä puolella. Adepti pakottaa Heitmiin laittamaan takaisin nuo lingit. Ja Queenillä pitää sitten juosta näppärästi tätä Tsealottia vastaan. Muuten se tappaa työntekijöitä kyllä useammankin kappaleen. Kenet ei tappanut yhtään. Lähtee hakemaan varmaan tuon punaista työntekijää. Vähän erilainen alkupeli verrattuna mitä yleensä nähdään. Stargatea lähtee Firefly tekemään kotipuolessa. Eli hyvin normi aloitus. Kolmas hatcheri sieltä lähtee tulemaan Heitmiltä myös. Orakkelia, lisää orakkelia. Plus yksi melee Heitmiltä tähän vaiheeseen, eli lingissä, peilingissä on tarkoitus pyöriä pitempään. Firefly ottaa kolmatta Nexusta. Miettii miten tämä alkupeli meni, niin aika nopean tahtiin kyllä ottaa. Ja Firefly tässä kaiken kaikkiaan edelleenkin on tietenkin hyvässä tilanteessa. Vieläkin 5 työntekijää edellä. Saa tietenkin miettimään, että onkohan Heitmillä jotain jatkosuunnitelmia paineistuksen puolesta. Kuvittelisi, että on. Tällä hetkellä tämä ensimmäinen peli niin näyttää kyllä Warflylle hyvältä. Lairi lähtee tulemaan Heitmiltä. 40 työntekijöissä operoijan puolin ja toisin. Ja sieltä tullaan orakkeliin. Ja toinenkin orakkeli ja 4 adeptia siihen päälle. Onko Heitmiin valmiina ihan tämmöiseen? Ei muuten ollut. Sinne kuolee kaikki lingit. Sinne kuolee molemmat queenit. Ja sieltä mennään läpi niin, että heilahtaa tässä vaiheessa. Sinne kuolee tosiaan se jälkimmäinenkin queeni, vietäkö Seidiä edes loppuun asti. Ei viedä. Vieläkään ei ole kuollut yhtään yksikköä Warflylla tässä hyökkäyksessä ja Naturalilla ei ole mitään. Tuleeko sieltä ne lingit? Lingit tulee kyllä. Seidit lähtee menemään päätukikohtaan. Siellä ollaan kolmannella tappamassa työntekijöitä. Kaikki tapetaan, mitä sieltä löytyy. Ja kyllä tämä aika huono tilanne on Heitmiille, vaan kaiken kaikkiaan 3 adeptiakin löytää sieltä. Hieno sopii itsellensä. Saattavat vielä voittaa tämän taistelun noita lingejä vastaan. No nehän voittaa. Ja sieltä päästään sitten työntekijöitäkin naputtelemaan, mutta eipä naputella. Firefly ihan hirveästi tarkita noilla adepteilla. Hydralisk den Heitmiltä. Ekonominen tilanne ei ole kyllä kovin häävi. Firefly ei tiedä tästä yhtään mitään, mutta Firefly on niin paljon rikkaampi, että onko sillä edes väliä, mitä siellä hirveästi tiedetään. Sieltä lähtee hallusineissa Phoenixit, kun sieltä lähtee tuli. Ei, kun ne on ihan oikeat orakkelit. Sentryt siellä vaan keräilee energiaa. Sentryt nyt sattumaisin onkin aivan loistava yksikkö tähän tilanteeseen, kun ei ole ravakereita Zergillä.
11 droneja kerralla laittaa heitmiin tulemaan. Plus 2 melee on tulossa myös. Firefly ei nyt ole mitään isompaa jatkopainetta tähän tehnyt. Phoenix siellä jahtaa overlordeja lähinnä. Ei pääse orakkelit tekemään mitään. Ne häädetään pihalle. 4 hydraa. Niillä saadaan kuulkaa aikaa. Eeppinen hyökkäys tähän väliin. Firefly ottamassa 4 Nexusta. Lähtee samaan aikaan vähän testailemaan, että mitä sieltä kaverin puolelta löytyy. Orakkelit tulee auttamaan, jos sieltä tulisi vaikka lingejä, kun paljon. Todellisuudessa heitmillä ei ole paljon mitään. Ehkä joku 5-6 hydraa ja se on siinä. Ja sitten ruvetaan menemään Warsfieldia ja heitetään hanakasti. Sieltä otetaan hydra pois, queenia pois. Sieltä otetaan aika paljon droneja pois. Jaa, kyllä tämä vaan rupeaa olemaan aika häijyn näköistä heitmiltä tämä peli. Sieltä tulee GG heitmiltä. Ja Firefly tässä vaiheessa varmistaa ainakin, että yksi elämä tippuu Platinum Heroesilta pois. Ja jos voittaa toisenkin, niin kaventaa kummasti. Itse asiassa tasoittaisi tilanteen sen jälkeen. Sehän se olisi. Ai vitsi, tää on pimeä. Mut joo, mä en pääse helposti muuttaa noita asetuksia. Asetuksia tuolta kamerasta. Mei! Jos tän ottaa semmonen kamera, mä en tajunnut, että tässä ei oo sivussa noita. Hello, Vacballs! Hello! Very morning to you, sir, mister. Toivottavasti testasit jo sitä perunamuussia, etkä vaan meemitellyt. Niin. Nyt Litli ostamaan sitä perunamuussia. Mikä ei ole parempaa kuin hyvää perunamuussia. Siihen voi laittaa mitä vaan kylkeen. Muuta kuin vihollisista. Street Fighteria. Sitäkö sitä pelataan? Tatti vaan heiluu. Ja kuuluu epämääräisiä ääniä naapuriin. Ja miksi mun piti tuoda tää tatti tähän. Mun pakko oli. Oi oi. On kyllä varmaan vähän erilaista pelata jotain Mortal Kombatteja ja sun muita. Jos ei pelaa muulla kuin näppäimistöllä. Kehitetäänköhän joskus RTS:ään semmonen erillinen komentokeskus. Muukin kuin näppäimistö. Se tanssi, mikä se on se tanssipeli, se alusta, niin sillä starrepeli. Serral pelaamaan jotain pro-tanssipelin pelaajaa vastaan. Siinä olisi jotain. Aina silloin täällä tulee joku uutinen, kun joku jotain ihan what the fuck, joku vetänyt sillä tanssihommalla, niin joku pelin läpi tyyliin, tehnyt ennätyksiä. Snute oli hyvä sen. Jaa, okei. Okay. Onkohan nämä pelaajat hyviä tanssipelissä? Ei ehkä tiedä tämänkään pelin jälkeen. Firefly! SSL:n kärkijantteri. Vasemmalla ylhäällä sinisessä värissä. Oikealla alalla puolestaan Platinum Heroesin. Hate Me. Taitaa olla Itävallasta Hate Me. Firefly puolestaan Kiinasta. Jälleen kerran aikainen puuli Hate Meillä. Miksi me emme näe proxy-hatchereita? Kyllä meidän pitää vaan ruveta laittamaan playboosterin syyksi, että playboosteri ei ole saanut markkinointua tarpeeksi omia bildejä näille pro-pelaajille. Se on se juttu. Se on se ongelma. Playboosterin vika, että me ei nähdä proxy-hatcheja pro-tasolla sen enempää. Firefly tosiaan voitti
ensimmäisen pelin, niin kuin tuossa alhaalla näkyy, mutta mainihin sen vielä erikseen, koska pakkohan se nyt on. Backpulse kuitenkin kahtumassa. Oi. Jälleen kerran, kahden gateway-aloitus Wireflylla tietenkin vastauksena. Mä en tiedä, ihan kun toi toinen gateway olisi tullut tosi jo ennakkoonkin. Vähän jo ajattelin, että sieltä tulee varmaan sama. Askat The Hate Me laittaa niin kuin toiseen peliin peräkkäin aikaisen poolin. Ensimmäinen peli, se aloitus ei näyttänyt kyllä supervaaralliselta ollenkaan. Tehdäänkö tässä taas 8 lingiä vai tällä kertaa 6? Joo, tällä kertaa vaan 6 lingiä. Ilmeisesti. Tää on ihan täys seinämä. Melkein. No ei oo ees. Mut tossa on itse asiassa lingeillä mahdollisuus mennä sinne alapuolelle kuikkimaan. Kyllä. Ja toi Cybernetics Core on jo huomattavasti kauempana, mitä yleensä noi rakennukset on. Niin tarkoittaa, että kun... No okei, toinen Cialotti kyllä valmistui ihan ennätysajassa. Hyvin Wireflyta tää on puolustamassa toistaiseksi. Ei niinku mitään valittamista. Tuo toinen Cialotti vielä pääsi vähän lipsahtamaan. Miten mahdollista, että Hate Me ei ehkä huomannut? No huomas. Lingit tulee kotiin päin tuon jälkeen. Joo, kyllä me huomenna tehdään se temppu kanssa, että me aloitellaan sinne 2-3 aikoihin, vaikka peli sinällään alkaa 1 aikoihin. Se on, kun näissä veteillä päivissä on noin tauot niin pitkiä, niin me päästään sitten ovelasti niitä skippaamaan tavallaan sillä, että me aloitetaan vähän myöhemmin. Tehdään se. Mulla on ovelia. Niin ovelia. Nyt sitten nähdään, miten hyvin Cialotti pääsee treidaamaan. Ihan hyvin kyllä mikro Hate Me pelastaa yhden lingin siinä, 2 lingiä kuolee, sinne menee 3. 2 adeptia tulee sanomaan, että nyt loppuu tää sekoilu. Ja ne lingit joutuu tulemaan kotia päin sen jälkeen tietenkin. Adeptit puolestaan menee sitten munimaan. Ei ihan samaan koloon, mutta siihen viereen kuitenkin. 3. hatcheria Hate Meillä tässä vaiheessa. Adeptit löytää seuraavan kolon. Wow. Niin kuin Backpulse chatissa laitteli. Tietenkin ennakkoon jo ihmetteli myös, että kyllä nämä adeptit, nämä tietää kaikki kulman kolot. Lähikunnan kolot. Ja vielä tulee pari adeptia lisää. Ensimmäinen orakkeli tulossa sieltä myös. 3. Nexus. Hyvin nopea vaiheessa Fireflylle. Tämä vähän muistuttaa viime peliä, mutta Hate Me ei. No okei, okay. Vielä tässä vaiheessa Hate Me oli ihan säädyllisessä tilanteessa viime pelissä. Ekonomia ei millään riittänyt. Enää, no varsinkaan sen jälkeen, kun se Firefly-hyökkäys tuli vaan läpi. 4 adeptia ja 2 orakkelia tappoi kaiken. Käytännössä. Saako me tähän peliin sitten vastaava hyökkäys? Adeptit vaan vaihtelee omaa mineraalikenttää, minkä suojissa ne seidailee aina seuraavaan ja takaisin. Orakkeli menee. Tuntui, että oli vähän liiankin rohkea Wireflylta. Tieten Wirefly ei nähnyt, että siellä oli 3 queenia siinä vaiheessa, kun painoi sen pulsepiimin päälle vai laaseripiimi. Mikä nyt onkaan? Kuka näitä laskee? Ei sitten huomannut. Sitten oli liian myöhäistä olla painamatta sitä pois, ja sieltä lähtee seuraava. Ja tää selviää loppuun asti, sitten päästään targettaan. Tällä kertaa lingit ja kaikki on valmiina. Ja toi ei mennyt kyllä hyvin. Ei mennyt hyvin missään nimessä Wireflylle tuo juttu. Hate Me menettää kuitenkin 4 droneja kaiken kaikkien, kun orakkelit tulee niitä lisää noutamaan. Pöydästä vain. Tällä kertaa Hate Me myös laittaa Rootsivarenin tulille. Näkee, että siellä ollaan tekemässä Orkeet, Twilight Councilia. Kaikkea hyvää. Edelleen Platinum Heroesilla olisi tosi tärkeä, että Hate Me tässä vaiheessa onnistuisi voittamaan tai jälkimmäisen pelin, niin sitten siellä jouduttaisiin herättämään Wirefly henkiin sen jälkeen. Ja sitten sieltä oltaisiin ihan selkä seinää vasta. Mutta jos Wirefly voittaakin tämän 2-0, niin yhtäkkiä tilanne on tavallaan tasan ja molemmilla olisi sen jälkeen sitten 2 elämää jäljellä. Ja Wirefly tietenkin vielä jäljellä kertaa 2 SSLT:llä siinä vaiheessa, niin
Tää olisi tärkeä hate me voittaa. Barfly on tässä vaiheessa kyllä hyvässä tilanteessa. Sieltä estetään neljäs hate meiltä samaan aikaan. Feedi odotuttaa itseään. Hyvä kannattaa odottaa. Ja sieltä Spore puolustaa Queenin kerran varsin näppärästi. Toi suplimäärä on kyllä pelottava, että siinä on Warfly edellä. Yäjärvi. Kiitos supista, arvon herra vonkamies. 24 kuukautta, sitten 2 vuotta napsahti sillä täyteen. Mahoton. Ja kaikki putkee. Ei vitsi, tää putki alkoi tässä kuussa 2021. Me oltiin silloin kaikki vielä nuoria henkilöitä. Jokainen yläasteella. Tai ala-asteella vielä. Kiitos supista vonkamies. Spire laittaa heitmiä tulemaan. Resurssia laitetaan tulevaisuuteen. Kun just tällä hetkellä sitä tietenkin tarvitaan. Vähän supliblokkikin oli siinä lähellä. Mutta siellä on tulossa 13 routsia. Tietenkin jos ne pääsee valmiiksi vaan, niin sehän on hyvä juttu. Farfly on ollut kyllä hyvä käyttämään noita sentryjä. Ja sieltä lähteekin Borsifiirit tulemaan heti, eikö toinen päivä. 3 orakkelia tulee puolustamaan. Firefly itse asiassa vähän hamuais päästä tonne rampin päälle. Toki nyt loppuu jo energiatkin sentryiltä, joten ei sillä ole tässä vaiheessa niin väliä. Nyt kun olisi muutamiin Borsfieldeihin varaa, niin siinä olisi voitu leikata vaan Hate Me pois omasta päätukikoastaan. Mutta nyt tuntuu, että Hate Me kyllä saatan puolustettua. Tieten hinta on kohtuullinen, mikä siitä maksetaan, mutta kuitenkin. 6 työntekijää menee. Siellä laitetaan Heitmin puolella tulemaan Bailing Speedia plus 1 range valmistumassa. Laitetaan lisää droneja. Tässä vaiheessa melkein tuntuisi, että tää peli kyllä menee tässä vielä pitkäksi. No niin, ja väittävät, että siitä ei ole hyötyä, että on syntynyt Pyhäjärvellä. Ovat väärässä. Elämäni paras päätös oli syntyä siellä. Oma päätös tietenkin. Plus yksi ilmavoimatkin tulossa Hate Meille. Eli valmistaudutaan vähän niihin mutaliskeihin, mutta ei ole oikein resurssia kaikkeen. Toki ne iskee sitten lujempaa, kun ne tulee joskus. Warprismi tulossa Fireflylta. Jännä nähdä sitten, lähdetäänkö kokeilemaan hyökkäystä sen jälkeen. Firefly tosiaan 4 tukikohdalla. Ihan niinku Hate Meekin olisi sitten, kun saa tuo... Ei, kun itse asiassa tuo on jo 5 tukikohta Hate Meille. Noniin. Joten eihän tässä ole mitään hätää. 80 työntekijää Fireflylla. Hate Meillä 75. Mut Firefly lähtee hyökkäämään. Ja sitä myöten tosta Spireestä ei välttämättä ole mitään apua, kun jos se taistelu otetaan, Von Ruvio, moro. Jos Hate Me ottaa taistelun niin kuin omalla puolen karttaa, niin se on tosi pelottavaa lähteä vaihtamaan mutaliskeihin. Mieluummin tehtäisiin niin, että hyökätään, treidataan jollain lailla, ja sitten ne mutaliskit tulee katkarapuun liehuten. Ja katsotaan, miten sitten tämä taistelu menee. Pienet ansat siellä osuu tietenkin Hate Me -armeijaa. Tämä Hate Me -armeija ei kyllä hirveän vahvalta näytä. Ja Hassilla muutama Bailingi on Cryonessa ja pelastaa kaikki työntekijät näköjään. Sen jälkeen omat Bailingit ei pääse läpi. Tämä on kyllä pahanäköinen tilanne Hate Meille. Tämä Hate Me -armeija ei ole ehkä komppaniana niin kova, miltä se ehkä pitäisi tässä vaiheessa olla. Muutamat Bailingit sieltä tulee. Pitää tosiaan muistaa, että noilla Bailingeillä ei ole mitään uppeja. Ja kyllä. Warfly taitaa tässä vaiheessa 2-0 Hate Me. Näin tekee. Sieltä tuli GG. Ja Firefly pistelee 2-0. Hate Meitä vastaan. On siis juuri niin vahva, mitä tältä SSLT1-kaverilta pystyy ehkä vähän oottamaankin tässä vaiheessa. Jos SSLT haluaa pärjätä näissä pudotuspeleissä sinne selviytymisen sijaan, niin kyllä se vaatii Fireflylta vaan sitä kantamista. Niin kuin ehkä tässäkin näkyy. Syöni tieten vähän pääsi helpottaa Firefly-urakkaa, että DNSltä otti yhden kartan poisan, niin ei tarvi Firefly nyt ihan kaikkia elämiä syö kuitenkaan Platinum Heroesilta pois. Jokohan me muuten oltais nähty, mä en tiedä mikä rosteri.
Platinum Heroesillahan on ihan äärettömän paljon pelaajia rosterissa. Mä mietin, että kuka se kolmas pelaaja niin kuin just tänään voisi olla. Mutta joo, kaiken kaikkiaan Platinum Heroesin tiimissä on Akueron, Art, DNS, Eggs, Koplin, Hate Me, Ipa, Rotsyn, Sadoon ja Vindicta. Mä epäilen, no siinä on kyllä niin monta vaihtoehtoa viimeiseksi pelaajaksi, koska Akueronia ei muistakseni hirveästi näkynyt runkosarjassa, mutta voisi olla kova. Arttikin se voisi olla ihan hyvin. Koplini ihan hyvin. Se voisi olla myös Shadown tai Vindicta. Ihan arvalla menee. Mutta mä luulen, että se on Vindicta tai Koplin, jompikumpi. Ja SSL-teillähän muuten Silky olisi neljäs pelaaja, mutta mä oletan, että se Resurrection käytetään varmaan kyllä uudestaan Erra Wirefly'hin, jos sattuu, että häviää. Kukahan olikaan Platinum Heroesin paras pelaaja runkosarjassa? SSL-teillä tottakai se oli Wirefly, 15 voittoa, 9 tappiota, eli 63% Wireflyn voittoprosentti kartoissa. DNS oli Platinum Heroesin ykköspelaaja, 12 voittoa, 11 tappiota. Kaveri, jonka Miksu tosiaan voitti. Koplin 9-9 kartat, Shadown 7-7 kartat. Mitenkäs huonosti Vindictalla meni? Aika loppuvaiheisiin tässä saadaan mennä. No ei Vindictalla nyt näin huonosti voinut mennä. Ei osu silmää, ei millään. No sitten osuukin 4-4. Joo, eiköhän se Koplini varmaan on. Koplini olisi muutenkin varmaan niin kuin se paras vaihtoehto kenties, kun miettii, että Firefly kuitenkin on ollut hyvinkin kavereiden tiedossa, että on se ykkös uhka. Ehkä Hate Meillä oli varmaan vähän erilainen visio, miten ne puulialoitukset meni. Firefly ei niistä kyllä ihan, ei ollut missään ongelmissa tuntui siltä kummassakaan pelissä. Jaa, Koplinihan se siellä. Kyllä Von Ruvio tiesi. Mut joo, sitten jos tosiaan AC-matsiin mennään, niin sit on varmaan ihan 50-50. Onko se DNS vai Koplin. Varmaan vähän riippuu, miten tämäkin peli tässä menee. Mut Koplinilla on kyllä hyvät saumat ihan aikuisten oikeesti Fireflyta vastaan. PvP. Tämä kaveri on aika hyvä PvP:ssä muutoinkin. No niin, ja sitten mennään. Ei se ollutkaan ihan niin lapasesta lähtenyt juttu, mitä mä ajattelin. Iloista musiikkia, joka tapauksessa. Molemmilla tiimeillä tosiaan kaksi palleroista jäljellä. SSL Team versus Platinum Heroes Game 4. 就让比赛开始吧。 Näihin englannin kielen lausumisiin. Asemalla ylhäällä. Sinisessä värissä Firefly ykköstykki. Onko se tyyppi, joka voittaa yksinään tiimille tämän pudotuspelisarjan? Firefly. Tässä sälteistä. Oikealla alalla puolestaan punaisessa värissä Platinum Miruesin. Koplin. Ja katsotaan, mitä sitten Koplin Choplin tulee saamaan aikaiseksi tässä näin. PvP:tä. Oletusarvoisesti tullaan näkemään PvP:tä nyt tämän ensimmäinen sarja loppuun asti. Kyllä nyt varmasti Firefly herätetään henkiä SSL:ssä, koska tässä pelataan aika isoista rahoista.
kovat pudotuspelirahat. Tällä kaudella kovimmat varmaan VTL-historiassa. Sitten Warfly SSLTstä selvä ratkaisu, mutta Platinum Heroesissa sitten... No niin, tietenkin jos Goblin häviää tän 2-0, niin kyllä voisi kuvitella, että sieltä DNS sitten laitetaan kientelle. Mutta jos Goblin onnistuu voittamaan jomman kumman, niin voisi luulla, että Goblin sieltä herätellään sitten, vai herätelläänkö? DNS:hän kuitenkin oli... DNS:llä oli eniten esiintymisiä Platinum Heroesin pelaajista tuossa runkosarjassa. Ja piirun verran yli 50% karttavoitolla mennyt. Voisin sanoa, että DNS:llä aika onnistunut runkosarja ollut sitten toisin sanoen. Se, että DNS kuitenkin niinku ollut melkein joka matsissa pelaamassa. Onko ollut jopa joka matsissa pelaamassa? Ja siihen päälle vielä positiivinen rekordi, niin jopa ehkä yllättävän kova ollut DNS. Ei siellä tappiot Miksulle näy hirveästi. Jahas. Goblin. Tää muuten voi olla ihan hyvin myös suunniteltu juttukin Platinum Heroesilta, että kaikki laittaa proxypyloneja kartalle. Syania vastaahan DNS laittoiko mun mielestä molemmissa peleissä? No toisessa ainakin, niin. Firefly hyvin lähti hakemaan ja ehtiskelemään. Nyt sit se aloitti muuten tulee näkemään tämä Stargatein. Ai. Huono uutinen Goblinille. Sieltä tulee, että se aloitti tekemään hommia. Ja. Goblinin... Peruutti ihan oikein tässä vaiheessa Stargate. Sitä ei olisi Goblini päässyt puolustamaan, ei millään. Ja tietenkin pieniä menetyksiä jo koetaan sitten heti alkuvaiheessa. Ja se ei välttämättä ihan hyvä lupaa sitten tietenkään, kun kaveri on se ennakkosuosikki ja menettää. Warfly itse asiassa menettää yhden Stalkerin. Saahanko se kompattua? Ja onpas tiukka. Goblini pistelee. Toinen stalkeri tapetaan sinne, ja sitten vielä käy vaan tämä Chaotti hakemassa pois. Ja näin, Goblini saa kuin saakin unelma-alun sitten sen huonon alun jälkeen. Menetti pylonin, piti perua Stargate, mutta nyt saatiin kaksi stalkeria tapettua, ja Chaotti Darkscry Goblinilta. Nyt on oikea meininki. Firefly laittaa samaan aikaan pari adeptia liikenteeseen. Goblini joutuu hassuun paikkaan laittamaan ton pylonin. 3 adeptia, okei. Ne laittaa ihan oikeesti jo painetta tonne päähän. Warfly pistelee 3 sentryä. Warflylla tietenkin on jo ropo valmiina. Ja ollaan tekemässä vielä siihen päälle observeria. Joten työkalut pimeitten temppeliritaroitten näkemiseen löytyy. Että niiden työkalujen pitää olla vielä oikeassa paikassa. Linkkiä Goblinilta siinä taustalla päälle. Warprismi Warflylta. Ja minne se observeri menee? No se jää tänne naturalitsessa odottamaan. Aika jäätävä kyllä tilanne Fireflylle tuon puolesta. Goblinilla on vaara menettää ne Dark Templarit samanteen, kun ne tulee näköiselle. Eihän edes pääse tosta läpi itse asiassa. Okei, DT-vaihe. Oletettavasti ei johan mihinkään puolin tai toisin, mutta Goblinilla on enemmän työntekijöitä. Se on hieno juttu Goblinille tietenkin. DT tulee vaan katsomaan, että okei, täältä ei päästä. Siellä joutui Goblinin toinen DT liukumaan Force Fieldien läpi. Oli kyllä Firefly valmis. Täys blokki Naturalilla. Observeri oottamassa ja 3 sentryä sen muurin takana, niin moro. Ja sieltä sitten on tulossa adeptit osan Warp-prismin. Ja Warp-prismillähän ne pääsee kaiken maailman juttujen läpi, ja nää tekee hommia. 3 työntekijää kuolee sinne. Shadia ei vie loppuun asti. Ja sitten tapetaan vielä 1 työntekijä lisää. Nyt kyllä rupeaa tippumaan sitten 1 adeptikin. 1 adepti tippuikin. Joka tapauksessa Goblin joutui
ton 4 työntekijän menetyksen lisäksi niin joutui evakuoimaan pidemmäksi aikaa koko päätukikohan mineraalilinjaa, ja se tietenkin on ikävää. Firefly ei ole tehnyt ihan hirveästi työntekijöitä. Ja se tarkoittaa sitä, että Firefly ei osata makrota. Vitsi. Hyökkäämähän tässä ollaan lähdössä Fireflyn puolelta. Sinne laitettiin Fireflyn puolelta tulemaan uusi syperi. Ei kuitenkaan vaivautunut tappamaan loppuun sitten tuota naturalisyperiä. Ehkä siinä Firefly myös ajatteli, että no, jos ne DT tulee, niin eipä tarvii jättää yksikköä puolustamaan. Sitten voi varpata sinne taakse, jos sieltä tullaan. Katsotaanpa sitten, mitä nyt tapahtuu. Firefly painaa jäälle tietenkin niin kuin yleinen tai yksityinen syyttäjä. Sieltä tulee pari immortalia myös mukaan ja suoraan patteri pois, ja sitten ruvetaan tappamaan ja rummutetaan suorastaan työntekijöitä pois. Firefly on kovaa vaatimassa ensimmäistä peliä itsellensä, ja Goblini on hätää kärsimässä. Sinne tapetaan kaikki työntekijät naturalilta pois. 21 työntekijää, se oli kyllä semmonen tappo kuin ikinä vaan mahdollista. Tappo niitty suorastaan. Nyt en tiedä yhtään missä Observeri on. Sieltä se tulee. Ja sinne menee 4 DT:tä Goblinilta. Siinä saa Goblinin DT tehdä hommia Warflyn puolella, että tää peli olisi tasainen. Sieltä itse asiassa hyvin. Jos Goblinilla on pieni mahdollisuus tähän peliin, niin se on just toi, että snaipataan kaveri Observeri pois. Ja DT:lle sitten puolustetaan tää massiivinen armeija, mutta tää Warfly massiivinen armeija kyllä ehtii tuhoamaan kaiken täältä käytännössä. Miksi tuo DT lähti poispäin? Nyt se on se tärkeä siellä. Tai toinen DT lähti poispäin. No, Goblini saanee tän nyt sitten puolustettua jollain lailla, mutta millä hinnalla? Tietä siellä olisi 3 neksusta, että voidaan laittaa työntekijöitä, mutta ei. Määränsä enempää DT:t ei onnistu tekemään. Firefly, tullut ryminällä tähän ensimmäisen pudotuspelisarjaan. 3-0 jos tatsit tälle päivälle. Ja ottaa jo toisen elämän pois. Tieten DNS hän teki saman jutun siihen päivän alkuun. Ja otti 2 elämää pois SSLTltä. Mut sitten ei otettu lisää sen jälkeen, ja se on ongelma. Hate Me ei onnistunut yhtään elämää viemään kaverilta pois. Ja nyt sitten... Nyt sitten Goblinin vuoro yrittää vielä toisen kerran. Varmaan on, että tämän pelin jälkeen Platinum Heroesi on sitten jo niin viimeisessä elämässä kiinni. Ihan, niinhän mekin ollaan. Katli 6 kuukautta, kiitos supista. Kiitos kovasti. Arvostan. Mekin ollaan viimeisessä elämässä kiintanut, mistä sen tietää riippuen, mitä uskontoa kuunnellaan. Mitä näkemystä kuunnellaan. Ehkä ei ole viimeinen elämä. Mä oon varmaan joku mikäli hyttynen seuraavassa elämässä, ja se on lyhyt elämä se. Näin. Mutta vielä. Goblinilla olisi mahdollisuus viedä hautaan Fireflylta ja SSLTltäkin se toiseksi viimeinen elämä. Taas menee. Ootteko valmiina? Kohta se lähtee. Pam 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 pam. Lipani chimbo chamba chamba mama mama chamba nyamba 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 nyamba. On kyllä semmoista musiikkia, että ei voi olla pahalla päällä, kun tämmöstä kuuntelee. Koitapa irvistää, murjottaa, kun tämmönen kuuluu taustalla. Ja sitten mennään kohti seuraavaa. Vasemmalla ylhäällä. Sinisessä värissä SSLT-edustaja. Sehän on tietenkin Firefly. Ja oikealla alalla puolestaan punaisessa värissä Platinum Heroesin Goblin. Ja Goblini tietää jo, että jos Goblini tulee jatkamaan tämän pelin jälkeen viimeiseen uljaaseen yritykseen, niin silloin on pitänyt käyttää jo se Resurrection-kortti sieltä, tai pallo sieltä. Kai tähän on periaatteessa mahdollista myös niinku ottaa, niinku herättää henkiä ulkopuolelta. Mun mielestä viime kaudella pudotuspeleissä joku sen teki,
Tai sitten mä sekoitan vaan runkosarjaa, mutta kuitenkin. Joku pitää sitten herättää viimeiseen peliin. Eikä oo kiva, jos Goblin häviää 2-0, niin Wireflylle riittää yhden kartan voittaminen ja sitten sitä kaveria vastaan, joka hengitetään henkiin, koska SSL-tillä olisi sitten 2 elämää. Platinum Heroesilla 1 elämä ja 1-1 tilanteessakin. Tarkoittaa sitä, että SSL-tille jäisi kuitenkin vielä 1 elämä jäljelle, kun Platinum Heroesilla ei olisi yhtään elämää, niin pudotuspeleissä ei pelata tavallaan turhia pelejä ollenkaan. Ei sitä, että runkosarjassakaan olisi turhia pelejä, koska kaikilla peleillä oli väliä. Ja varsinkin vielä ennen kuin Masters Coliseum osallistujat oli tiedossa, niin VTL:n pudotuspelien karttavoitoillakin oli väliä niin kuin yksilötasolla. Ja niillä oikeasti oli ihan massiivinen merkitys useammassa eri mielessä. Ja meillä on tosiaan striimaamiset ollut tältä kanavalta varmaan jo mitään lie 3 viikkoa poikki. Mutta ei tarkoita sitä, etteikö Starren parissa oltaisi oltu ihan jumalattomasti tässä välillä. Eri kanavalla vain. Gamers 8, se Suomi-kanava oli tietenkin eri osoitteessa, niin siellä Pupun kanssa mölistiin 4 päivää viime viikolla. Jep. Siistiä oli nähdä korkeatasosta Brood War-pelaamista. Fantasy Jaedong finaalit oli oikeasti aika huikea nähdä. Siinä oli pidempää peliä ja tosi tiukkaa meininkiä. Ja se oli ihan oikeaa StarCraftia niin sanotusti. Ja samaan aikaan oli siistiä kyllä nähdä sitä Starre 2-turnausta. Ehkä semmoset hassua kyllä, varmaan MVP Stefanonen, se ensimmäinen peli, olisiko se ollut ehkä niinku tasaisin peli niistä kaikista. Se oli aika hauska nähdä. Ja kaikki ne kartat oli hauska nähdä pitkästä aikaa. Ai. Hirveesti muistoja. Mieltä ollaan tulossa 4 stalkerin voimin. Goblin joutuu heti puolustusommiin. Ja sieltä on tulossa Warprismi lisää vielä Warflylta ja 3. gateway myös, joten Warfly haluaa pelata yhdellä tukikohdalla ja päästä äkkiä eteenpäin tässä bisneksessä. Samaan aikaan Goblini on kyllä ongelmissa. 3 stalkeria puolustamassa, 2 saadaan varpattua lisää, mutta siellä on Goblini isossa supliblokissa. Sieltä tulee tosi orakkeli, sitten 1 stalkeri vaan odottamassa, joten nyt pääsee Goblini tarkettamaan Warflyn työntekijöitä. Ekonomia ottaa siellä osumaa, joutuu orakkeli perääntymään ja samaan aikaan sitten kun se perääntyy tietenkin, niin Goblini joutuu kokemaan tämän iso hyökkäyksen. Onko siinä nyt 7 stalkeria? Kyllä vain. Goblini tulee menettää naturalin, se on ihan päivänselvää. Mutta tällä työntekijämäärällä niin Goblini kyllä pystyy yrittämään vielä pitempää peliä. Ja 1 Void Ray tulee auttamaan Gateway-armeijaa myös. Warflylla on vaan paljon stalkeria tässä vaiheessa ja se on ongelma tietenkin. Sieltä tuhotaan gateway, sieltä tuhotaan seuraavakin gateway. Jos tässä ei taisteluja oteta, Warprismi pelastaa kaiken maailman yksiköitä Warflylla. Rampista tietenkin hankala tulla ylöspäin. Ja sieltä sitä yritetään tulla, ei onnistu. Ja orakkeli siellä liihottelee taustalla. Linkki valmistumassa hiljalleen. Ei antanut kauan Warfly tuo ansa olla tuolla tulossa. Pari gatewaytä lisää tulossa Goblinille tässä vaiheessa. Goblinilla on kyllä paljon työntekijöitä. Toki yhdellä tukikohdalla Goblini ei pysty oikein hyväksi käyttämään tuo työntekijän etua tietenkään. Niitä on siis tavallaan liikaa. Piirun verran parempi ekonomia tietenkin Goblinilla on, mutta kovin paljon lisää ekonomia ne kuitenkaan ei tuo. Ja Goblinilla voisi olla vaikka 100 työntekijää lisää yhdellä tukikohdalla, niin se enempää niihin ei ole tulossa. Void Ray valmistuu pikkuhiljaa. Linkki valmistuu myös. Samaan aikaan siellä ollaan tulossa
yhtä stalkeria siellä. Yhtä sentryä siinä vähän vaan moikkaillaan, sen kummempaa sitä ei ole tulossa. Alkaa muistuttaa vähän, jos nuo propet otetaan mukaan tuohon naturalitaisteluun, niin Wings of Liberty PvP:tä, kun loppupelissä pelattiin yhdellä tukikohdalla niin pitkään, että kunnes se peli vaan oli ohi. Otettiin vaikka työntekijätkin mukaan yhdellä työntukikohdalla. Mikä on tää työtukikohta-sanaa tänään? Nyt menee kyllä työrooli jotenkin puskee päälle. Meillä on työtukikohtia selvästi. Nytkö mennään? No mehän mennään. Pinkkistalkerit ei välitä enää niin paljon sentryistä. Ja aika hyvänäköinen taistelu itse asiassa Goblinille. Warfly ei ole valmis, Blinkki ei ole valmis. Menettää kaiken! Menee! Sinne noin! Tää rupeaa näyttää aivan sysi mustalta tämä tilanne Warflylle tämän jälkeen sitten. Nyt Goblini painaa päälle. Oi. Warfly ilman Blinkkiä vastustajan puolella karttaaja ja nyt kyllä osuu ikävästi. Goblin. Tätä myötä aivan loistavassa tilanteessa. Laittaako Goblini sinne Nexusta tulemaan? Se on sitten toinen kysymys taustalle. Robotiksia laitetaan tulemaan. Voidred muuten auttaa aika kivasti tässä tilanteessa. Jos Goblini tämän voittaa, niin molemmat tiimit tippuu yhteen elämäpalloon. Olien korteen. Jos muuten parempia suomalaisittaa, jos siellä olisi joku olien korsi tai mikäli kauran merkki ja viimeiseen kauraa ollaan, no joo, ei se nyt niin eeppiseltä kuulostanut mitä mä ajattelin, mut joka tapauksessa jos tilanne sitten on se, että siellä on yksi pallo enää jäljellä, niin voi tarkoittaa sitten, että yksi tilanteessa mentäs nyt on kyllä iso ansa, ai Firefly söi aivan kokonaisen ansan ja siellä on valtaosa armeijasta vieläkin untemailla. Toki tuo vaaran paikka tavallaan myös Goblinille, jos Goblini olisi lähtenyt hyökkäämään, niin sitten Warflylla olisi tullut armeijaa selän takkaa ja estäjiä yltä ja alta ja ei olisi ollut hyvä. Firefly on tässä pienenlaisessa all-in pakkotilanteessa. Goblinilla on tulossa siellä taustalla jo Immortalia, joten toi Goblinin armeija on ehkä mitä parhain tähän tilanteeseen tosin, niin ei hyvältä näytä Warfly-hyökkäys. Warfly laittaa oman Nexuksen tulille. No tosta on kyllä pakko tykätä, tosta ratkaisusta. Supliblockissa ollaan oletettavasti sen takia, että sieltä tuhottiin joku oma pylooni. Goblini on ihan puolustusmoodissa tässä vaiheessa tietenkin. Olettaa, että sieltä tulee iso hyökkäys. Mä en tiedä, mikä siellä liikkuu Warflyn puolella, joku Goblinin yksikkö. Ja Goblini tulee näkemään tuon Warflyn naturalin. Se on kyllä tärkeetä. Nyt kun mekin vaan nähtäis mikä siellä on. Onko se prope? Varmaa. Warfly menettää observeri. Menettikö yhden stalkeri? Ei tainnut menettää. No onhan se prope. Siinä vähän pakko olisi Warflyn tuhota toi pyloni tuosta naturalin välistä, että saa niinku väylä tuo yksiköitä. Goblinilla tässä vaiheessa melkein tuplasti isompi armeija. Se on parempi laatunen, siellä on immortaleita, joten Goblini voisi ihan huoletta lähteä hyökkäämään. Ja lähteekin. Armeija jostain syystä oli vähän aikaa jumitti paikallaan, mutta nyt se on liikkeellä. Ja hankala on nähdä Warfly ottavan vastaan tämmöstä höökiä. Mutta yksi tilannehan tässä on Warflylle ja Goblinille ehkä syntymässä ja se tarkoittaa tietenkin, että molemmat tiimit menettää yhden pallon tippuen yhteen ja sitten tullaan näkemään. Pitäisi olla aika yksipuolinen taistelu, mutta katsotaan miten Warfly onnistuu torjumaan. Sieltä ladataan Voidraid ja saman tien Voidraid joudutaan laittamaan kotiäppäin sen jälkeen, joten noin Voidraid käytettiin mahdollisimman huonosti tässä taistelussa tietenkin. Heti kun Tsarke laitettiin tulille, otettiin pois, mutta sieltä tulee toinen Immortali tähän armeijaan ja Warflylla on superpatteri käytetty. Sentryltä energiat loppu. Siellä lähinnä yksi barrieri viritettiin Warfly-armeijasta. Goblinin armeijasta, mutta ei saatu tapettua. Lollu lähelläkään. Ai.
sieltä painaa Kokynin päälle. Siellä laitetaan muutama adepti varmaan puolta toiselle puolelle, mutta on kyllä selkä seinää vasten murhaava iso armeija Goblinilla tähän tilanteeseen. Sitä tapetaan kaikki työntekijät. Näköjään tapetaan myös Goblinin puolelta, mutta onko sillä väliä? Linkataan rohkeasti päälle. Tämä Void Ray Super Charge, kyllä tämä toimii. Ja sieltä kuolee Barflalta ihan jumalattomasti yksiköitä. Goblin pitää Platinum Heroesin toiveet oikeinkin elossa tässä vaiheessa. Ei uskalla lähteä päätukiin kohtaan kuitenkaan tämän jälkeen ilmeisesti. Barfly laittaa tyyliin kaikki stalkerit toiselle puolen karttaa, ja nyt kun Goblini näkee, että ei täällä ole ketään kotona, niin sinne vaan mennään päälle. Olikos tässä? Ei, se taisi olla se edellinen peli. Tässä pelissä ei taida olla DT-tekkiä. Kenelläkään sääntinkin Base Raidissa on siellä älyttömän kova juttu. Fireflylla ei ole rahaa tehdä uutta Nexusta. Ja huomattavasti pienempi armeija. Goblini voi ihan huoletta, no niin. Goblini otti Nexuksen pois. Ja pystyy ihan helposti riikolli heti sen jälkeen. Ja Firefly tulee menettämään kaiken. Ihan kaiken. Ja tää peli alkaa olla sitä myöten paketissa. Firefly on näytetty. Tai nähty. Sieltä otetaan Warprismi pois. Ja viimeiset stalkerit tapetaan pois. Ja Warfly joutuu keekettämään tässä vaiheessa. Goblini tiputtaa myös SSLT:n tässä vaiheessa yhteen pallo. Tiukaksihan tämä menee. Se tarkoittaa tosiaan sitä, että siellä ollaan sitten selkä seinää vasten. Mutta tämä voi päätyä kuitenkin tämä viimeinen matsi 1-1. Sitten jos se päättyy 1-1, niin sitten pelataan PO1. S ja S-matsi. Tämä vielä periaatteessa ei ole S-matsi, tämä on vain henkiin herättämismatsi. Tässä vaiheessa pieni breikki. All righty then. Vieläkään ei ole tiedossa noita seuraavia pelaajia, mutta eiköhän ne pian oo. Mehän voidaan tässä ootellessa sitten vaikka ihmetellä esimerkiksi runkosarjan statseja. Se on tietenkin suomalaisittain nättiä katseltavaa. Serrali, Basiliskin ykköspelaaja, teki oikeastaan historiallisenkin kovan suorituksen World Team Leaguean kaikkien aikojen kärkitulos karttaprosenteilla laskettuna. Muutenkin Serrali toi tiimille maksimimäärän pisteitä, eli se ainoa karttatappio, minkä Seralis Garrettille koki, niin joka tapauksessa Basiliskin repi siitäkin sodasta täydet pisteet itsellensä. Joten Serali oli täydellinen lähestulko runkosarjassa. Maru, 21 2 statsit. Aika kova. Vertauksena esimerkiksi Reynori, joka just voitti Gamers 8, niin 16-7 kartta statsit. Ja muutoin ei täällä kyllä 10 parhaan joukossa yllätyksiä ole, ellei Ryangia voi pietä pienenä sellaisena. Ryangin repi 14-6 statsit. Ja itse asiassa suoriutui jopa paremmin, mitä Solar runkosarjassa. Ja totta kai selittää, miksi Onside sitten voitti sen loppupeleissä, kun 3 pelaajaa top 10. Ja se on ihan älytöntä. Basiliskillakin on 2 pelaajaa 7 parhaan joukossa. Mut Triggeri löytyy sitten tilalla 21, niin se on toi Triggeri ja Ryangin tavalla erotus, se ainoa erotus sitten. Ja Miksusta pakko puhua. Miksu pelasi hienosti. Voitti 4 karttaa, hävisi 9. Ja 2 noista Miksun karttavoitoista oli tietenkin TNS:ää vastaan. Ja aika kova. Kaiken kaikkiaan, ehdottomasti. Ja. Semmoinen pikakatsanto runkosarjaan tässä vaiheessa. Sitten mennään kuuntelemaan. Meidän myös osua. DNSkin kuuntelee samaa selvästi. Firefly ei... Ei kun niin on jo.
etkö näin? Varsalla on korvissa tota kuulokkeet, mutta sitten on erikseen tuo tommoset niinku, onko nuo pelkästään blokkaamaan ääniä? Onpa jännä. Ellei Firefly pelaa siellä jossain studion lähellä, se selittäisi miksi on tämmönen ratkaisu. SSLT Versus Platinum Heroes Game 5. 就让比赛开始吧. DNS niin tosiaan oli Platinum Heroesin valinta kampittamaan tätä kaveria. Vasemmalla alalla. Sinisessä värissä se on Firefly. Firefly! Ja punaisessa värissä puolestaan se on Platinum Heroesin DNS. Viimeiset pelaajat, viimeiset elämät. Eli jos jompikumpi voittaa nyt tämän homman 2-0, niin voittaja vie tiiminsä voitokkaasti, uhmakkaasti, brutaalilla, komealla tavalla kohti seuraavaa vaihetta pudotuspeleissä. Ja 0-2 häviää ja sitten ulos. Jos tää menee 1-1, vielä pelataan yksi kartta, joka osti sen varsinainen S-matsi. Mä en tiedä, miksi meidän pitäisi nimetä tää viimeinen tai tää neljäs elämäpallo. Onks tää niinku just joku resurrektimatsi? Mikä uudelleen henkiin laittaminen? Onko järkevämpää termiä Suomessa, koska tossa on ihan liian monta sanaa. Uudelleen. Takaisin kuolleista matsi. DNS ehdottomasti tässä vaiheessa kautta voidaan jo sanoa, että on oleva Platinum Heroesin ykköspelaaja tällä kaudella. On suorittanut paljon vahvemmin, mitä mä olisin DNS:ltä voinut kuvitellakaan. Ja selkärepussa tosiaan massiivinen yllätys, että Platinum Heroes ei taistellutkaan jämäsijoista näissä karkeloissa, vaan ollaan pudotuspeleissä. Ja SSLT:llä puolestaan massiivinen yllätys, että ollaan pudotuspeleissä. Ja totta kai jo toinen kausi peräkkäin, kun Firefly on liigan parhaita pelaajia. Joten kyllä Firefly pitää vaan ottaa todesta, että on muuten maailman kovimpia protosseja. Tällä hetkellä. Yltääkö toppi 3-4-5? Sitä on hankala sanoa. Fireflykin on mukana Masters Coliseumilla, niin siellä saadaan taas vähän suuntaa, että mitä siellä tapahtuu. Hojo hojo! Hello, Helgeir! DNS:ltä toi pylooni laitettu taas tuonne keskelle karttaa. Moro Ashrak. Kiva kyllä, kun linkitit sen Kuakee 4K Resolution video kanava eilen. Kiva katella. Ja kuunnella DJ Weetia. Muutenkin Kuakeessa aika kovat ne selostajat. Hyvä semmonen meininki. Ei semmonen sopiva hype. Ei myöskään semmonen liika hype. Semmosta ei jaksa kuunnella. Uuetaan ja mellastetaan ja sitten katsotaan. Niin peli ei ole edes alkanut vielä, vaan pelaajat on lähtötelineissä. Okei. Niin, että siellä voi katella mahotonta. Hauska kyllä, DJ Viitti oli vaihtanut Kuakeen. Se on kyllä varmaan jo niinku rakkaudesta lajiin. DJ Viitti varmaan ihan hyvä niinku finansiaalisesti ihan kivasti ollut pärjäämässä, kun Twitchissähän se on. Oli ainakin joku vähän isompi hahmo, vaikka Star 2 ei ole selostanut ja mitä kaikkea on touhunnutkaan, niin kyllä mä ihmettelin ekan kerran, kun mä satuin Twitchissä sitä Kuake-kanavaa kuuntelemaan. Nyt on kyllä sen verran tuttu kaveri, että kukahan tää on. Ja samaan aikaan, kun mietitään DJ Viittiä, niin Warfly pistelee ehkä pitkää perään. Yhdellä tukikohdalla Warfly vielä edelleen tässä vaiheessa laittaa Immortalia tulemaan, kun DNS:llä on naturaali tietenkin jo valmis, joten DNS puolustaa, Warfly hyökkää, se on homman nimi, ja sieltä tulee adeptit. En tiedä, olisiko siinä pitänyt ehkä Seidin. Okei, tääkin on hyvä. Mennään päätukikohtaan, ja Seidia laitetaan naturaalille DNS aika myöhään reagoinnilla työntekijöillä varsinaisesti, ja tullaan menettämään 6. 6 menetetään sinne. Koivu jää jäljelle, höhö. DNS:llä
on pieni ongelma. Immortalia tulossa, mikä tietenkin on aivan, aivan massiivinen juttu, mutta Wireflylla on tietenkin myös ja lisää tulossa siihen päälle. Jos DNS nyt vaan selviäisi hengissä jonkun aikaa, niin tää peli olisi hyvässä tilanteessa. Mitä 6 adeptia? Ja Shadelläkö päälle? No sinne mennään. Yksi sentry tippuu, toinen sentry tippuu, toisaalta yksi adepti tippuu. Mutta yksi adepti yhteen sentryyn on varmaan ihan suhteellisen hyvä trade. Kysymys on, että pystyykö täällä armeijalla hyökkäämään. Warfly on sitä mieltä, että pakkohan meidän on ja sinne mennään. Tässä on kyllä paljon. Eikö ole superpatteria käytössä DNS:llä? Nyt se käytetään ja sillä tää saadaan puolustettua. Eikö tää pitäisi olla aika hyvä tilanne? Warprismillä siinä kyllä pelastaa Warfly viimeiset yksiköt. DNS, okei, tuo armeija supli kyllä ainakin vähäksi aikaa nyt repeää samaan aikaan. Onneksi Firefly on supliblokissa. Ei yhtään puolueellista ole selostus. Ja sieltä sitten mennään päälle. Shady vetää loppuun asti. Siinä menee DNS viimeinen immortali. Saa, kun sieltä pakko saa. Ei, kun sinne tulee uusi immortali. Samaan aikaan Firefly menettää paljon immortalia. DNS armeija supli murenee. Se tippuu. Ja pahasti näyttää siltä, että vaikka DNS:llä ehkä muutoin olisi ollut aivoinen, avoinen tilanne, niin se olisi ollut vasta myöhemmässä vaiheessa ja Firefly vaati peliä omakseen jo tässä vaiheessa. Firefly voittaa ensimmäisen kartan. Ja tämähän tarkoittaa sitten tietenkin sitä, että seuraavassa pelissä Platinum Heroesin pelissä pelaa sitten selkä seinää vasten. DNS on pakko voittaa. Ja sen jälkeen pääsee S-matsiin. Mutta jos Firefly voittaa, niin Firefly menee sitten seuraavaan. Monesko kartta voitto? Tää oli jo Fireflylle tähän sarjaan. Miljoonas. Ensin Firefly voitti 2-0 Hate Meen. Sitten veti 1-1 Goblinia vastaan, eli 3-1. Niin 4-1 statsit Fireflylla nyt tässä vaiheessa tähän ensimmäiseen sotaan. Jos voittaa tän, niin 5-1 statsit. On se kova. Niin DJ Wheatti on selostanut Quakea aikojen alusta. Aaaaaa! Niin et se oli niinku jonkinnäköinen oletettavasti joku Stara jo silloin, kun Starre tuli. Trivia has a son affectionately nicknamed Mini Wheat. Deinan kanssahan ne tosiaan selosti paljon. On ihan aikuisten oikeesti ollut DJ, okei. Okay. Oho. Nyt loppuu likupeli ja lukeminen DJ Viitistä. Koska me mennään ratkaisemaan peliin. Niin, ja täällä on oikealla alhaalla sinisessä värissä tietenkin Firefly. 4-1 tatsit pöytään tänä päivänä toistaiseksi. Ja vasemmalla ylhäällä sitten punaisessa värissä. DNS. Pakko voittaa. Mutta vaikka Platinum Heroes tässä tippuisikin, ihan sama kumpi tiimi tässä tippuisikin, niin voi kahtoa jälkikäteen, että aika komia. World Team Leaguen kausi on takana. Odotukset ehdottomasti ylittynyt molemmilla tiimeillä. Ja sitten voi mennä off-seasonille miettimään, että halutaanko rekrytä ehkä jotain kovia tykkejä seuraavalle kaudelle. World Team Leaguestahan toden totta on tulossa sitten winterikausi. Muistaakseni viime kausien välillä ei ollut kuin ihan muutamia viikkoja, että kun edellinen loppu, niin aika nopea alkoi jo pikkuhiljaa tulla tietoa seuraavan kauden karsinnoista. Varmaan jos mennään samalla meiningeillä, niin Code A:han tulee ensin, ennen Code S:ää. Tällä kertaa tietenkin Basiliski ei tarvitse sinne osallistua, mutta 2 viimeistä tiimiähän sinne joutuu osallistumaan tältä kauelta karsinnoihin. Ja ne on tietenkin Berserker ja Invictus Gaming, muistaakseni, jotka sinne on menossa. Eli siinä on ollut vielä joku tiimi. Oliko Berserker toiseksi viimeinen vai kolmanneksi viimeinen, en minä muista. Mutta niin ja näin. Eikä ole ihan älyttömän pitkän matkan päässä myöskään, että alkaa varmaan pikkuhiljaa lipsumaan tietoa EPT Winterin serverikarsinnoista.
oliko se nyt marraskuussa vai joulukuussa, koska joulukuussa taisi olla sitten varsinaisesti se DreamHack Atlanta, missä pelataan EPT Winterin niin kuin finaalit sitten paikan päällä. Serverivaihehan on ihan online-meininkiä, mutta totta kai Euroopan, no ylipäätänsä kaikki pelit kiinnostaa, mutta kun tätä hommaa ei voi tehdä tuota työkseen, niin kyllä tämä EU:n pelejä sitten lähinnä tulee katsottua varmaan vähän satunnaisesti. Mä vähän luulen, että kun siellä on downsizeattu niin paljon sitä EPT-touria, niin me joudutaan ne Euroopan pelit kahtomaan kokonaan taas ilman peliääniä. Eli käytännössä ihmetellään Badwitchin kautta. DNS tappaa Warflylta propen. No niin, ja samaan aikaan Firefly, se aloitti piässeen tänne DNS-piätukikohtaan, ja sehän menee läpi. Suunnaksi otetaan mineraalikenttä, ja sinne mennään, ja sitten joutuu Firefly tekemään, DNS joutuu tekemään kovia prope-mikrotemppuja. Teki kyllä aika kovia temppuja, se aloitti, ei ole saanut vielä yhtään tappoa. Tuleeko saamaan yhtään tappoa? Aivan loistavaa puolustus, toisin sanoen DNS:llä. Aivan mahdottoman hieno. Ja pitää tosiaan muistaa, että DNS:ään pitää voittaa tämä. Hienoa mikroa kaiken kaikkiaan. Ja sitten DNS on varsaa. Warflylta oli hienon näköinen move, että se toinen stalkeri olisi lähtenyt hakemaan DNS-stalkeria, mutta ihan ei onnistunut. DNS on puolestaan. Onko tämä nyt ensimmäinen kerta, kun homma menee näin päin, että DNS hyökkää yhdeltä tukikohdalta ja Firefly puolustaa kahta. Firefly on tekemässä Stargatea. Ja ruvetaan pikkuhiljaa ratkomaan ehkä koko kohtaloa, mitä tapahtuu, kumpi menee jatkoon Abydosta vastaan. Se tulee vielä pelaamaan muuten tänään, ja kumpi ei. Sieltä tulee Immortale just eikä melkein, ja heti tippuu Warflylta yksi stalkeri pois, ja DNS lähtee jahtaamaan Phoenix stalkeria, koittaa Warfly tehdä puolustuksen. Onko siellä batteria? Yksi batteri on, toista ollaan tekemässä. Hankalalta kyllä näyttää, toi Immortali on niin jytky tähän tilanteeseen kyllä, mutta näyttää siltä, että DNS mielellään odottaa, että saa toi Warprismin tulemaan. Ja sitten lähtee vasta hyökkäämään. Ehkä tuntuu kyllä vähän siltä, kuoleeko se Immortali, no sehän kuolee. Se kun DNS ei mennyt heti suoraan päälle, niin tuntuu, että siinä olisi voinut olla ihan pieni ajoitus tehdä juttuja Warflyn puolella, mutta jäätiin sitten oottamaan Warprismia. Ja nyt sitten näyttää vähän huonommalta, kun mentiin se Immortali tietenkin menettämään. DNS on pakko tietenkin painaa päälle. Sieltä tulee Warprismin mukaan. Onko tässä se kriittinen määrä jo stalkereita, että superpatterilla ei olisi merkitystä? Armeija supli on paljon tiukempi mitä aikaisemmin. DNS:llä tosi Robo B:han valmistu, joten disruptoreita pääsee DNS tekemään. Ja Wireflylla, jolla ei ole blinkkejä sun muuta, niin on ehkä ongelmia sitten myöhemmin disruptoreita vastaan. Ja siellä sitten otetaan isompaa taistelua. Wirefly ei kyllä passaa ottaa isompaa taistelua superpatteri ulkopuolella, varsinkin kun siellä on Warprismi. DNS vaan ei onnistunut pelastamaan tuota stalkeria. Olihan siellä Robo B. Oli. Mutta disruptoria ei kuitenkaan tehdä. Tässä haluaa DNS nyt vaan massata noita stalkereita ja niillä yrittää. Sinne meni taas stalkeri. Oi ai. Wirefly pistelee. Ja DNS alkaa epätoivo tietenkin kasvaa. Homma on pakko laittaa pakettiin mieluummin nyt eikä myöhemmin. Tietenkin jos laitetaan myöhemmin ei sillä väliä ole. Mutta sieltä tulee vaan Wirefly edelleen hakemaan röyhkeästi lisää tappoja. Nyt palaa DNS tässä vaiheessa robotuotantoon, laittaa Immortalia tulemaan. Sentry laittaa tulemaan ja DNS nousee vähäksi aikaa taas stalkereissa johtoon. Neljällä stalkerilla ja Warprismilla tullaan poimimaan juttuja tätä päätukikohdasta. Oi voi, kun siellä jotenkin olisi naturalilla päästy vaan hyökkäämään samaan aikaan, mutta ei päästä käyttämään tilannetta hyväksi. Immortalia pistelee Firefly tosiaan tulille. Ilmeisesti se Robo B näköjään peruttiin. No se selittää, miksei disruptoreita on näkynyt. Hankala niitä on sitten tehäkään siinä vaiheessa. DNS:llä edelleen. 10 suplia isompi armeija ja sinne ollaan tulossa. Batteriosastokin on kasvanut. Tuonne voi laittaa jonkinnäköisen ostoskeskuksen kaikki puhelimet kohta latuukseen yhtä aikaa. Ja sieltä ei vie seidiä loppuun asti kuitenkaan. DNS vahvimmillaan tässä vaiheessa ja haluaa tietenkin tappella. 19 stalkeria Wireflylla oli jopa enemmän mitä DNS, mutta DNS on tämän muuta selää mukana.
Ja immortalit siihen päälle tietenkin. Ai ai ai, mitä tässä odotellaan, DNS? Mitä me odotellaan? Jotain me odotellaan. Sieltä tulee seuraava immortali. Meillä on kaksi immortalia. Yksi Sentry otetaan vielä mukaan. Yksi Phoenixi. Ei ihan hirveän hyvältä vaikuta Firefly-puolustuksen lisäksi. Firefly näkee, että sieltä ollaan tulossa. Ja sieltä ollaan tulossa 4 batteria. 5 ja 6 valmistumassa Fireflylle. Mitä jätetä sattuman varaan? Ja sittenkö me ruvetaan ottamaan sitä taistelua. Sentryt hakee Worsefieldejä niin kuin viimeistä päivää on, ja sinne menee yksi niistä Sentryistä nimenomaan DNS:llä. Ja sitten joutaa ottamaan ehkä rehellisempi taistelu, sieltä menee myös Sentryä. Paljon myös on niin kuin kilpiä pois tässä vaiheessa DNS-armeijasta ja ei ole batteria hyökkäjällä käytössä, ei oo, ei. Fireflylla on kilvet oikein hyvissä kuosissa. Tietysti sinne tulee kolmas immortali. Fireflylle tulee myös samaan aikaan toinen Phoenixi. Otetaanko me sitten se iso taistelu? Ja mitä nuo Phoenixit? Ottaako ne immortalit yläilmoihin? Otetaan yksi. Se tapetaan heti. Toinen immortali. Sekin käy vaan tarkettamassa. Mutta samaan aikaan siellä tietenkin yksi immortali tykittää taustalla. Ja kun tässä on pelkästään stalkereita Firefly, niin se immortali vielä osuu oikeisiin asioihin. Armeija subli edelleen DNS:lle piirun verran parempi. Mutta nyt sitten on kilvet on syöty. Warprismi säilyy nippanappa hengissä. Ja sillä pystytään pelastamaan. Sieltä käy Firefly hakemassa kuitenkin sen Warprismin. Ja nyt ei enää mikrotakaan niin hyvin DNS:n puolella tää hyökkäystä ja lisäjoukkojen tuominenkin on hitaampaa. Firefly edelleen säilyy hengissä. Ja DNS on pakko lopettaa peli. Varmaan tuolla seuraavalla immortalilla sitten lähdetään menemään viimeiseen hyökkäykseen. Tää olisi se vaihe, kun sieltä tuotas ne työntekijätkin Wings of Libertyssä mukaan ja huuetaan vaan, että tämä on Spartaa. Ei Sparta. Toinen Phoenixi tulee myös. Huhhuh. Paljon rikkaampi Firefly, mutta pattereita on kyllä miljoona. On miljoona. Siellä nostetaan Immortali ylämaastoon ja tapetaan heti. Toinenkin Immortali lähdetään hakemaan pois. Kauan se kyllä kestää, mutta ei kestä tämä enempää. Rajassa se on Immortalillakin ja DNS tippuu armeija suplissa ensimmäistä kertaa jälkeen. Ja tässä on nyt sitten SSLT:n kamelit hakee jatkopaikkaa pudotuspeleihin ja sen kyllä saa. Sen kyllä saa. Firefly takoo pudotuspelien alkuun 5-1 tatsit itselleen. Ja omiin kätösin nostaa SSLT:n sitten seuraavalle kierrokselle pudotuspeleissä. Platinum Heroesin matka täpärästi loppuu tähän. Mutta ihan niin kuin todettua jo tuossa aiemmin, niin toki Platinum Heroesin kausi oli jo tässä vaiheessa ihan huikea menestys kuitenkin. Paljon paremmin menestyivät, mitä ehkä pystyy olettamaan. Ja tästä sijoituksestahan Platinum Heroesi tulee saamaan 3 500 dollaria. Ja kyllä mä luulen, että Platinum Heroesin niin kuin tiimibudjetissa niin tommonenkin rahamäärä niin rupeaa tuntumaan varmasti aika hyvältä. Kuitenkin on semmonen semi-pro-tiimi. Platinum Heroes myös järjestää paljon turnauksia. Silloin tällöin myös sitä isompaakin turnausta. Mikäs turnaus me katseltiin tässä aiemmin tänä vuonna? Mä en muista sen nimeä, mutta oltiin kuitenkin mukana. Olihan se kova peli. Kerrassaan. Serali muuten on valittu jo runkosarja MVP:ksi. Ja ihan sillä nimityksellä niin Serali saa semmonen 1 100 dollaria ekstraa. Jotain positiivista Serralinkin elämään. Varmasti otti kyllä raskaasti se 3-0 peli Solaria vastaan. Armillista. Näin siinä joskus käy. Ja nyt tämä tarkoittaa sitten, kun SSLT voittaa tämän ensimmäisen sodan lukemin 4-3. Niin SSLT tämän jälkeen tulee sitten pelaamaan Abydosta vastaan tänään. Se tulee olemaan tämän päivän jälkimmäinen ja viimeinen matsi samalla. Ja Abydoksellahan tulee olemaan sitten ihan älytöisen rosteri tietenkin. On ehdoton ennakkosuosikki siihen. Firefly pitäisi pystyä voittamaan. Ensinnäkin Kure, joka on Maru ohella maailman kovin Protossin tappaja Terraneista. Sieltä voi tulla Creator, sieltä voi tulla DRG. Ja sit siellä on vielä mahdollisuuksia Nightmaresos. No Kuanta, Mondri ja Jinio, mutta nämä kaverit ei tule pudotuspeleissä saamaan peliaikaa, jos vaan muut pääsee paikan päälle. Mut joo, siis käytännössähän tää Abydoksen rosteri, Kure,
Ure Creator DRG, niin on tämmöisillä pelaajilla finaaleihin aiemminkin päästy ja finaaleita voitettu. Kure on vielä voittanut itse asiassa nämä karkelut aiemmin niin kuin Dragon Phoenix Gamingin riveissä ja ollut hirveän tärkeässä roolissa, niin nyt sitten Kure pääsee seuraavassa matsissa irti ensimmäistä kertaa pudotuspeleissä. Jes, mennään tässä vaiheessa vähän pidemmälle breikille ja sen jälkeen illan jälkimmäinen. Eli Abydos vastaa SSLT. Abydoksen kova rosteri vastaan Firefly. Se on ehkä se lähtökohta. Nyt pitää Firefly olla vielä enemmän tulessa, mitä tässä ensimmäisessä. When I find he didn't build the CC first, I think I can win. 反正我觉得我都能打吧，我觉得都能打。我不知道碳基和明皇他们是怎么想的，反正我觉得我都能打。好的，也是感谢叶迪啊，也是希望瘦死骆驼能够继续的晋级下去。Thank you. 好了，那我们稍事休息，我们过一会儿会给大家带来瘦死骆驼对和 ABS 的比赛，大家稍事等待。Mennään vielä highlightseen loppuun. Okei, jes. Aattelin, että kertaa on haastis, niin katsellaan se ihmeessä, mutta oltiin jo paljon myöhässä. VTLkin selvästi koittaa
upata tota lähetyksen tai productionia seuraavalle tasolle, ja se on tietenkin mukava nähdä. Iltahan tosiaan, tai sotahan alkoi sillä, että DNS voitti ensimmäisessä Tootingin 2-0. Suhteellisen yksipuolinen rähinä oli tämä. Sen jälkeen Syan eli DNS veti 1-1 päiten. Kovaa PvP. Syani voitti ensimmäisen matsi, mutta sitten DNS voitti jälkimmäisen matsin. Ja DNS oli siis alkuvaiheen sankari tässä. Ennen kuin tippui, niin ehti karttavoitot. Kartoissa ottaa 3 voittoa ja 1 tappion. Eli 2 elämää pois kuitenkin kaverilta. Sen jälkeen seuraavaan sarjaan tietenkin Hate Me tuli pelaamaan. Ei päässyt oikeastaan edes uhkaamaan Fireflyta. Tää oli hyvin yksipuolinen 2-0 ja Firefly aloitti oma urakkansa. Firefly Goblin. Goblin onnistui sitten puolestaan ottamaan Fireflysta 1 voiton. Firefly voitti tämän ensimmäisen matsin vakuuttavasti. Toki Firefly se alkupeli oli observeri valmiina ja kaveri lähti tekemään TT:tä, niin se meni hyvin. Mutta Goblini vielä antoi toiveita Latinum Heroesille. Ja pisti SSLT:n viimeiseen elämään. Kovin moni asia ei olisi tarvinnut mennä paremmin, niin Firefly. Tai DNS olisi voinut ottaa 1 kartan Fireflylta, mutta niin ja näin. Firefly kuitenkin päätyy ottamaan 5-1 statsit itselleen tässä ensimmäisessä sodassa. Ja aika tärkeässä roolissa. Tärkeässä roolissa toki oli se Syaninkin 1 kartta voitto DNS:stä, mutta kyllä Firefly ehdota MVP oli tähän ensimmäiseen sotaan. Ja pääsee varmasti pelaamaan kyllä sitten Abydosta vasta tauon jälkeen. Mä voin jättää itse asiassa tää näkymä.